No niin, tervetuloa tänne Jyväskylän yliopiston ja kesäyliopiston tiedeiltaan. Kello on nyt 2 minuuttia vaille tasa, mutta aloitetaan tässä ajoissa, koska meillä todennäköisesti on hyvin tämmöinen vilkas keskustelua herättävä ilta, eli aiheena on kyberturvallisuus ja informaatiovaikuttaminen. Ja meillä on täällä aivan loistavat asiantuntijat paikalla, jotka esittelen hetken päästä. Mutta ihan aluksi hieman tällaisia käytännön asioita, eli täällä on yleisöä paikan päällä ja sitten siellä striimin kautta on todennäköisesti valtava joukko, enemmän vielä, niin kaikki kysymykset toivotaan, tai että kysymyksiä voi lähettää koko ajan WhatsAppin kautta, eli se WhatsApp-numero on tuossa kuvaruudulla näkyvissä, mutta se on, mä sanon sen vielä, eli se on 044-934-3237. Ja täällä on myös lipaskeräys tuossa salin ulkopuolella UNICEFilta ja toivotaan lahjoituksia Ukrainan sodasta kärsiville ihmisille. Eli lahjoittaa voi esimerkiksi UNICEFin SPR-plaanin ja UNWOMANin kautta, eli lahjoituksia varmasti tulee tarvetta kaikenlaiselle avulle siellä sodan keskellä. Mutta nyt lähdetään varsinaiseen aiheeseen. Eli puhujana täällä on, mä ihan sanon vaan ensin lyhyesti, eli täällä on filosofian tohtori, yliopisto-opettaja Eversti EVP Matti Kari. Hän pitää tosiaan ensimmäisenä tällaisen lyhyen alustuksen, 15 minuutin alustuksen. Sen jälkeen tulee puhumaan informaatioteknologian tiedekunnan lehtori Panu Moilanen ja tämän jälkeen työelämäprofessori Martti Lehto. Eli meillä on täällä Jyväskylän yliopistosta erittäin asiantunteva porukka vastaamassa teidän yleisön kysymyksiin. Mutta pidemmittä puheitta pyydän Jyväskylän yliopiston rehtori Keijo Hämäläistä lausumaan tervetulosanat. Arvoisa yleisö täällä salissa ja siellä striimin päässä, tilaisuus striimataan Keski-Suomalaisen ja Helsingin Sanomien toimesta ja todennäköisesti saavuttaa poikkeuksellisen laajan yleisön, niin kuin kaikki tähän Ukrainan kriisiin liittyvät tilaisuutemme täällä. On hienoa olla täällä meidän yliopiston tiedettä kaikille konseptin mukaisessa tiedeillassa esittelemästä yliopistolla tutkimusta ja mitä voimme sen tutkimuksen kautta tuoda tietoa tähän yhteiskuntaan, auttaa meitä ymmärtämään, mitä tapahtuu ja tuoda tietoa myös päättäjille. Nämä tilaisuudet normaalisti järjestetään tuolla meidän uudessa lähderakennuksessa, mutta arvelimme oikein, että täällä on aika suuri yleisö ja siirsimme tilaisuuden tänne Agoraan, mutta toisaalta tämä Martti Ahtisaari-sali sopii teemaan hyvin. Martti Ahtisaari, tärkeä rauhansovittelija ja myös meidän yliopistomme kunniatohtori. Ukrainan kriisi on, ja sen, miten reagoida siihen, on aiheuttanut paljon ajatuksia myös yliopistopiirissä ja akateemisissa ihmisissä. Mitä yliopistossa tulee tehdä, miten meidän tulee reagoida tämän tyyppiseen toimintaan. Itse olen jäsennellyt tämän englanninkielellä sanottuna, että yliopiston tehtävä on to prevent, to defend and rebuild, joka tarkoittaa sitä, että tiedemaailman ja sivistyksen tulee tehdä kaikkensa koko ajan tässäkin hetkessä sitä, että sotilaallisia kriisiä maailmassa ei ole. Se tulee vaihtamalla tieteellistä tietoa sananvapauden kautta, yliopistollisen tieteen kautta. Tänään keskustelemme hieman siitä, kun puhumme to defend eli puolustuksesta. Puhumme kyberturvallisuudesta ja informaatiosodasta, joka ei ole odotettavissa tulevaisuudessa, vaan mitä on tapahtunut koko ajan ja tapahtuu kiihtyvässä määrin ja toivottavasti ei eskaloida pian. Ja tänään kuulemme tietoa ihmiset, jotka ovat tienneet ja tutkineet tätä kymmeniä vuosia ja ottavat omaltaan osaltaan sitten puolustamaan meitä siviiliväestöä sitten informaatiosodalta ja kyberturvallisuudelta. Ja ehkä se vaikein asia tulee sitten sen uuden rakennuksen suhteen. Toivomme, että kriisi on pian ohi vuosien tai kymmenien vuoden päästä. Joskus meidän tulee kumminkin rakentaa meidän globaalia yhteiskuntaa
ja edelleen sitä kansojen sidonnaisuutta ja edistää demokratiaa. Ja tämä tapahtuu yleensä urheilun, kulttuurin ja tieteen kautta. Ja myös siinä tieteellä on tärkeä tie viedä sitä sivistystä, tietoa kaikille, niin myös niille venäläisille, jotka eivät hyväksy sitten valtiojohtonsa toimia. Näillä sanoilla haluaisin toivottaa teidät kaikki erittäin lämpimästi tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, kuulemma varmasti mielenkiintoisia puheenvuoroja. Tervetuloa. Kiitoksia Keijo Hämäläinen. Nyt päästään sitten ensimmäiseen puhujaan, eli mä tässä lyhyesti nyt esittelen, ja Martti ja Kari voi varmaan korjata, jos tulee jotain virheitä esittelyssä, mutta Martti ja Kari on entinen pääesikunnan apulaistiedustelupäällikkö, viestikoelaitoksen johtaja ja on toiminut strategisena neuvonantajana Ukrainan tiedustelupalvelujen reformissa 2020 ja NATO-johtamassa kriisinhallintaoperaatiossa Bosniassa. Sen lisäksi filosofian tohtori kyberturvallisuuden alalta, tutkinto myös venäjän kielestä ja arabia- ja islamin tutkimuksesta. Eli aikamoinen asiantuntija saadaan nyt tässä kehiin. Ja Martti J. Kari tulee puhumaan taisteluinformaatiotilasta Ukrainan kriisissä. Ole hyvä, Martti. Joo, kiitos. Kuuluuko tämä sinne taakse? Hyvä. Eli mä puhun sen lisäksi, että Ukrainassa taistellaan panssarivaunuun ja aseen, ja taistellaan myöskin ihmisten mielissä ja mielistä. Ja mä yritän vähän puhua siitä teille. Mun, niin kuin tuossa taustasta selvisi, niin mä oon työskennellyt sekä Venäjällä että myöskin Ukrainassa 3 kertaa. Ja mulla on venäjän kielestä tutkinto, eli mun suhde Venäjään, mulla on sellainen viharakkaussuhde Venäjään, mikä tarkoittaa, että mä rakastan kieltä ja kulttuuria, että mulla ei niin kuin venäläisiä ihmisiä vastaan, ei todellakaan mitään, mutta en tällä hetkellä voi hyväksyä sitä, mitä se järjestelmä, että siis johto tekee, ja sitten mulla on se rakkaussuhde Ukrainaa, että mä oon hyvin niin kuin Ukraina henkinen tässä kriisissä, että selvästi olen Ukrainan puolella, se varmaan selviää tässä esityksessäkin, mutta siis korostan, että kun minä sanon Venäjää, niin en tarkoita venäläisiä ihmisiä, vaan tarkoitan sitä järjestelmää, mikä siellä on tällä hetkellä vallassa. Hyvä. Lähdetään liikkeelle. Eli mä puhun informaatiotilasta ja mitä sillä informaatiotilassa taistelu käydään. Venäläiset näkee tämän informaatiokamppailun valtavan isona. Tämä on niin kuin tärkeä asia, mikä meidän pitää ymmärtää. Venäläiset näkee informaatiokamppailun valtavan isona. Siis se on valtiot ja valtioliittojen välistä kamppailua, jota käydään niin kuin täällä meidän päällä, ihmisten mielessä. Ja sen tarkoitus on, niin kuin tuolla lukee, niin sen tarkoitus on mullistaa sosiaalisia järjestelmiä. Eli yhteiskunta, sen tavoite on mullistaa yhteiskuntajärjestelmiä. Sen tavoite on pakottaa joku toinen valtio tekemään sellaisia päätöksiä, jotka on edullisia Venäjälle. Eli Venäjä niin kuin näkee tämän informaation kamppailun isona asiana. Se meidän pitää niin kuin ymmärtää. Toinen asia, mikä meidän pitää ymmärtää, on se, että tämä informaatiokamppailu, se venäläiset näkee sen paljon viisaammin kuin me. Ne on 100 vuotta nähnyt informaatiokamppailun siten, että informaatiokamppailuun kuuluu tämmöinen informaatiotekninen osa, mikä tarkoittaa siis sen tiedon tai sen informaation, propagandan, disinformaation levittämistä jollain tavalla sinne vastustajan puolelle. Se alussa se oli sanomalehti, sitten tuli elokuvat, sitten tuli radio, sitten tuli televisio, sitten tuli sosiaalinen media ja niin edelleen. Ja sitten siinä on se informaatiopsykologinen, eli se sanoma, mikä viedään sinne vastustajan puolelle niillä välineillä, mitkä mä äsken kerroin. Ja venäläiset on niin kuin 100 vuotta kehittänyt tätä järjestelmää. Todella taitavasti ne pelaa yhteen tätä. Ja tässä on nimenomaan tämän informaatiokamppailun niin kuin tämmöisenä ihmiseen kohdistuvana tavoitteena on se, että murretaan sitä ihmismieltä ja vaikutetaan sen kykyyn tehdä päätöksiä. Eli siis venäläisen informaation kamppailun tarkoitus on murtaa valtion kyky tehdä päätöksiä, murtaa kansallinen tarina ja myöskin vaikuttaa yksittäiseen ihmiseen niin, että se osana sitä päätöksentekojärjestelmää niin tekee päätöksiä niin kuin venäläiset haluaa. Puhutaan refleksiivistä kontrollista ja niin edelleen. Eli venäläiset näkee tämä aika isona tämä informaatiokamppailu, ja meillä yleensä ei ole tästä puhuttu, ja meillä tätä ihan loppuun asti vielä harkittu informaatiopuolustus, että miten tämä meillä järjestetään. Ja venäläiset käyttää hyvin, siis me ollaan ylpeitä, meillä on demokratia, meillä on sananvapaus ja niin edelleen, mitkä on tärkeitä arvoja. Mä itse puolustin 37 vuotta upseerina näitä arvoja,
ja nämä on tärkeitä arvoja, mutta nämä on myöskin semmoisia hyökkäysrajapintoja, mistä meidän järjestelmä pääsee sisään, koska meillä on sananvapaus. Kaikki saa käyttää sanaa niin kuin haluaa. Meillä on demokratia, mihin voidaan vaikuttaa sillä tavalla, että tuetaan semmoisia liikkeitä, jotka murtaa tätä demokratia, ääriliikkeitä ja niin edelleen. Eli venäläiset käyttää äärimmäisen taitavasti tätä hyväkseen. Ja sitten venäläis on tyypillistä se, että ne kertoo montaa tarinaa samasta asiasta. Ne kertoo eri kohderyhmille siellä kohdemaassa samasta tapahtumasta eri tavalla, ja ne kertoo omille ihmisille eri tavalla. Se näkee hyvin tässä Ukrainan kriisissä tällä hetkellä. Ja tämä on tärkeä muistaa. Putin sanoi, että Venäjä ei hävinnyt kylmää sotaa, koska kylmä sota ei ole koskaan päättynyt. Ja meillähän on ongelma ollut tähän asti se, että me kuvitellaan, tai meidän niin kuin lainsäädäntö, meidän operatiivinen toiminta on lähtenyt hyvin pitkälle siitä, että meillä on sota ja rauha, kun taas venäläinen operatiivinen toiminta lähtee siitä, että ollaan siellä sodan ja rauhan välissä. Toimitaan hyvin taitavasti siellä sodan ja rauhan välissä sen varsinaisen voimankäytön kynnyksen alapuolella, nyt kukaan ei pysty sanomaan, että meitä vastaan käytetään voimaa. Venäläiset on tosi taitavia tässä, niillä on 100 vuoden perinne yhdistää sanoma ja lavetti ja toimia siellä harmaalla alueella meitä vastaan. Ja ne toimii meitä vastaan, koska me olemme heidän näkökulmastaan vihollisia, koska me olemme Euroopan unionin jäsen, joka on asettanut Venäjälle sanktioita. Et meitä ei suojaa se, että me ollaan kivoja tai joku muu, vaan me ollaan heidän vihollismaa, ihan niin kuin mikä tahansa muu EU-maa, koska me ollaan asettanut heille sanktioita. Eli meitä vastaan käydään jatkuvasti informaatiosotaa. Informaatiosotaa siis käydään joka päivä 25 tuntia vuorokaudessa. Että se pitää niin kuin pitää mielessä. Ja nyt se varmaan kiihtyy vielä. Kun tämä NATO-keskustelu alkaa, niin informaation vaikuttaminen meihin yksilöinä ja koko valtion päätöksentekojärjestelmä kiihtyy varmaan ihan hirveästi. Sieltä kun tullaan sieltä 20-luvulta, kun perustettiin se desinformaatiotoimisto, niin KGB:n edultajaa Tšekaan 1920-luvulla, niin sen jälkeen sitten yksi KGB:n toimintamalli oli tämmöiset aktiiviset toimenpiteet, aktiivinen meroperiaatteja. Ja siihen kuului tällaiset, niillä oli ihan semmoinen pelikirja, minkä mukaan ne toimii eri maissa. Ja siihen pelikirjaan kuului muun muassa se, että vaikutettiin tai tuettiin poliittisia ääriliikkeitä, esimerkiksi rauhanliikettä, tuettiin tiettyjä vasemmistopuolueita niissä kohdemaissa, nykyään tuetaan oikeistoradikaaleja, ja niin edelleen. En tarkoita, että kaikki vasemmistopuolueet tai kaikki rauhanliikkeet on Neuvostoliiton tai Venäjän tukemia, mutta Venäjä käytti äärimmäisen taitavasti niitä hyväkseen. Tai esimerkiksi tällä hetkellä rokotedenialisteja. Eli Venäjä käyttää myöskin rokotedenialisteja murtaakseen tätä kansallista tarinaa, mikä meillä on. En tarkoita, että kaikki rokotedenialistit on kuuluu tähän, mutta Venäjä käyttää myöskin heitä. Ja toinen on tämmöinen, käytetään tämmöisiä vaikuttaja-agentteja, eli venäläiset rekrytoi ja maksaa, lahjoo vaikuttaja-agentteja, jotka toimii korkealla meidän poliittisessa järjestelmässä. Ja kun mä sanon meidän, mä tarkoitan länttä yleensä, en tarkoita Suomea, vaan lännessä yleensä. Korkealla poliittisessa järjestelmässä, AY-liikkeessä, lehdistössä ja niin edelleen. Että heitä lahjotaan ja he sitten ajaa Venäjän asiaa siellä. Heille maksetaan konsulttipalkkiota tai maksetaan pimeästi sitä palkkiota, mutta joka tapauksessa niin tämmöisiä, siis tämän venäläisten KGB:n pelikirjan mukaan toimitaan. Ja se on edelleen se pelikirja siellä voimassa. Ne tekee ihan samalla tavalla näitä asioita edelleen, kun ne käy informaatiosotaa länttä vastaan yleensä. Ja sitten tämä desinformaation levittäminen. Eli jos siellä on organisaatioita tai toimijoita, jotka selvästi esimerkiksi puhuu Venäjän tavoitteiden vastaisesti, niin heitä pyritään mustamaalaamaan. Jos se on vaikka joku tiedemies, niin hänen tieteellistä uskottavuutta pyritään murtamaan niin, että hän ei ole oikea tiedemies. Et kun hän puhuu tästä asiasta, hän ei ole oikea tiedemies, kun hän puhuu Naton puolesta esimerkiksi, niin älkää kuuleko häntä, koska hän ei ole oikea tiedemies. Tämä kuuluu ihan tänne venäläisten pelikirjaan. Enkä tarkoita, että tätä tapahtuu Suomessa. Te voitte miettiä itse, onko tämmöisiä ilmiöitä Suomessa, mutta mä puhun nyt sitten venäläisten silmin. Kun mä aina niin katson näitä asioita venäläisten silmin, niin tämä on sieltä KGB:n pelikirjasta kaikki nämä kolme. Ihan niin kuin normaaleja standardi menettelytapoja. Ja miten ne tekee informaatio-operaatio? Ne harhauttaa, ne peittää. Tarkoittaa sitä, ne käyttäytyy niin kuin oikea media. Nykyään se on helppoa, kun ollaan somessa, koska somessa on kaikki tasa-arvoisia. Ei ole enää pieniä lehtiä, suuria lehtiä. Ennen tehtiin niin, että työnnettiin joku uutinen, vaikkapa, että AIDS on CIA:n kehittämä
kehittämä tauti. Se työnnettiin johonkin pieneen lehteen, mistä isompi lehti huomasi, että hei, tämähän on mielenkiintoinen uutinen, otti se itselleen ja se levisi sitten sieltä ja niin edelleen. Somessa tämä on paljon helpompaa, eli käyttäydytään niin kuin oikea media, ja tässä vaaditaan meiltä valtavan hyvää tämmöistä medialukutaitoa ja niin edelleen. Ja sitten, niin kuin mä sanoin, ne hyödyntää meidän järjestelmän haavoittuvuuksia, demokratiaa, sananvapautta ja siihen, että me uskotaan tiedotusvälineisiin. Me uskotaan siihen, mitä tiedotusvälineissä yleensä lukee, niin ne käyttää myöskin hyväkseen sitä. Ja sitten ne rikkoo sääntöjä. Ne valehtelee trollaa. Nyt on trolleilla esimerkiksi NATO-vastaiset trollit pyrkivät luomaan semmoista mielikuvaa, että Suomessa on valtava venäläisvastaisuus. Tai että suomalaiset haluavat Karjalan takaisin. Ja niin edelleen. Eli venäläiset trollit esiintyvät suomalaisina tuolla verkkokeskustelussa, ja ne laittaa tämmöisiä keskusteluja liikkeelle, ja kun ne saa sitten suomalaiset riitelemään keskenään näistä aiheista, ne vetäytyy sivuun, keskustelu lakkaa, ne palaa, heittää pari halkoa sinne keskustelupesään, ja taas se keskustelu lähtee liikkeelle, tai ne lähtee keskustelemaan vaikkapa rokotteista ja niin edelleen. Äärimmäisen taitava, äärimmäisen johdettua hommaa, mutta sen kyllä pongaa sieltä, kun sitä vähän aikaa seuraa. Mennään Ukrainaan. Ukraina tajusi tämän homman reilu vuosi sitten tammikuussa, niin ruvettiin sulkemaan tuo Medvedchuki, joka on siis Putinin lähiliittolainen tuolla Ukrainassa. Putin on Medvedchukin tyttären kummi, eli niillä on niin hyvät välit. Ja Medvedchukilla oli 3 televisiokanavaa, mistä tuli sitä venäläisten disinformaatioa ja propagandaa 25 tuntia vuorokaudessa. Zelensky sulki ne, ja hauskaa oli, että Zelensky sai nuuskaa Euroopan unionilta ja G5:lta, että tämä on niin kuin sananvapauden vastaista, että sananvapauden rajoittamista. Eli Zelensky tajusi jo, että missä on kyse, mutta me lännessä vielä niin kuin katsottiin pahalla sitä, että näitä suljettiin näitä venäläisiä telkkarikanavia. Niin joka tapauksessa Zelensky näytti olleen oikeassa. Ja toinen mielenkiintoinen juttu on, kun mä puhuin niistä vaikuttaja-agenteista, niin FSB, eli Venäjän turvallisuuspalvelu, sillä oli sellainen iso operaatio, Pellinkatin tutkimuksen mukaan iso operaatio, missä vuodesta 2014 alkaen miljardeja dollareja käytettiin siihen, että eri asteisia Ukrainan virkamiehiä voideltiin niin, että ne vaikuttaa Ukrainan päätöksentekoon. Ja niin, että kun Venäjä hyökkää, niin Ukraina ei taistele vastaan, vaan laskee aseensa. Mutta ongelma oli se, että nämä 150 operatiivista upseeria, jotka toimivat siellä Ukrainassa, niin ne laittoi aika paljon sitä rahaa omaan taskuun ja siis sitä Kyprokselle ja Taimaahan, ja ilmoitti raportteja, että se pormestari on lahjottu ja se prikaatin komentaja on lahjottu. Eli siis tavallaan se tilannekuva vääristyi. Se FSPn raportointi oli sitten väärää, koska ne venäläisen tapaan otti osan, sahasi, niin kuin venäläisen sanotaan, sahasi osan sitä rahasta omaan käyttöön. Eli siinä on yksi syy, minkä takia se venäläisten hyökkäys ei ole mennyt niin hienosti kuin ne luuli. Koska ne luuli, että siellä ei ole vastusta, koska he saivat sellaisia raportteja, että siellä ei ole vastusta. Ja sitten FSB hän pöllytettiin tästä sitten niin, että FSO, eli presidentin se henkivartiokaarti tai suojapalveluinen ratsas tämän FSBn viidennen direktoraatin, joka oli vastuussa tästä voitelusta. Ja selvisi, että nehän on laittanut rahoja omaan taskuun. Mutta siis kaiken kaikkiaan niin Ukraina on aika hyvin onnistunut tämän informaatiotilan muokkauksessa. Venäläisten vastaisku oli tämmöinen fake news, tai deepfake-video, eli he pystyvät tuottamaan tämmöisen video, missä Zelensky kertoo, että laskekaa asenne sun muuta, mutta tämä oli aika huonosti tuotettu, eikä tästä mennyt läpi tämä juttu. Mutta siis tämmöisiä pystytään tuottamaan. Ei pystytä tuottamaan valtionjohtajasta video, jossa hän kertoo jotain, mikä ei ollenkaan totta. Tässä on ehkä tämän sodan kaikkein suurin ongelma, niin kuin ajatellaan informaatiotilan hallinnan kannalta. Venäjä suorittaa erikoisoperaatiota, Ukraina on sodassa. Ukraina taistelee kodin uskonnon isänmaan puolesta, kotiensa puolesta, ja Venäjä on erikoisoperaatiossa, jolloin Venäjä ei voi siinä omassa propagandassaan käyttää koko sitä sodan kuvaavaa informaatiomahdollisuuksia. Tässä on esimerkki. Tuossa vasemmalla ylhäällä on tämmöinen venäläinen laulu, Veljeni on laskuvarjääkäri. Se pyörii telkkarissa, joo. Ja sitten tässä oikealla alhaalla on ukrainalainen kuva, Bayraktar, semmoinen Bayraktar-video, missä lauletaan Bayraktar. Bayraktar on siis se turkkilainen lennok, joka tuhoaa venäläisiä panssarivaunuja täällä, tuolla Ukrainassa. Niin näytetään, että miten tämä Bayraktar-video tuhoaa venäläisiä panssarivaunuja. Siis semmoinen Bayraktar-laulu soi taustalla sun muuta. Eli siis Ukraina on voittanut tämän taistelun informaattitilasta 6-0,
koska ne on sodassa ja Venäjä ei voisi käyttää sitä koko arsenaalia, koska ne ei ole sodassa. Se näkee, kun menee katsomaan tuonne informaatiotilaan, niin Ukraina vie 6-0 Venäjää tällä hetkellä siellä. Ja Venäjähän vastaa siihen niin, että se pyrkii umpioimaan oma informaatiotilansa. Sen lisäksi se teknologisesti pyrkii eristämään sen venäläisen internetin segmentin, niin kuin teknisesti ne pyrkii myöskin eristämään se informaatio. Siellä tuli pari viikkoa sitten sellainen laki voimaan, että jos et kerro virallista totuutta, virallinen totuus, orwellimainen sana, niin jos et käytä virallista totuutta, niin voit saada 15 vuotta vankeutta. Ja siellä on kerrottu, että semmoisia sanoja kuin hyökkäys, invaasio, sota, sodanjulistus ei saa käyttää. Ja nyt tämä laajennettiin myöskin koskemaan niin syyttäjälaitosta kansalliskaartia niille. Eli siellä tiukkenee tavallaan tämä informaatiotilan hallinta koko ajan Venäjällä. Myöskin niin kuin se informaatio, psykologisen informaatiotilan hallinta. Eli näyttää aika hurjalta. Ja tätä ne haluaa. Ne haluaa, että venäläiset eivät näe niitä tappioita, mitä siellä koetaan siellä Ukrainassa. Ja tätä ne pelkää, että se värivallankumoukset eivät leviä. Ne sai Valko-Venäjällä ja Kazakstanissa nämä värivallankumoukset pysäytettyä. Ukrainassa ei. Ne pelkää ihan hirveästi sitä, koska kleptokraattinen järjestelmä perustuu siihen, että kun sä oot siellä hallinnossa korkealla, sä voit sahata itsellesi rahaa. Mutta jos tulee tämmöinen demokraattinen järjestelmä, niin ihmiset valitsee omat johtajansa ja sä voit menettää sen paikan ja sä menetät myöskin sen mahdollisuuden sahata itsellesi rahaa ja niin edelleen. Et sen takia ne pitää kynsi hampaan kiinni sitä vanhasta järjestelmästä. Siellä on suljettu radiokanavia. Tässä on radiokanava Echa Moskvi, sitten toi Dost telkkarikanava on suljettu ja Novaja Gazeta lopetti just toimintansa, koska ne pelkää, että ne saa sen 15 vuotta kakkua, jos ne kirjoittaa väärin tai sanoo väärin jonkun asian. Venäläiset saa kaiken tiedotuksen tällä hetkellä melkein uutisista. 25 tuntia propagandaa tulee sieltä. Meistä sanotaan, että me ollaan gay-rooppa, homo-rooppa, eli siis Euroopasta kun puhutaan, se on gay-rooppa, homo-rooppa ja niin edelleen. Se koko ajan niin kuin muokataan sen kansan niin kuin mieltä meitä vastaan. BBC, CNN lähti pois, koska ne myöskin pelkää sitä 15 vuoden rangaistusta. Facebook, Instagram lopetettu. Hyvä. Ja mitä ne tekee tällä hetkellä venäläiset? Ne VPN:n kautta yrittää päästä kiinni tuohon länsimaiseen informaatioon, koska ne haluaa tietää, mitä täällä tapahtuu. Ja Roskomnadzor, eli toi viestivalvontavirasto, pyrkii etsimään noita VPN-yhteyksiä katkomaan niitä koko aika. Että siellä käydään myöskin sotaa. Kansalaiset pyrkii pääsemään oikean informaation luokse ja valtionhallinto pyrkii katkomaan niitä yhteyksiä koko ajan. Hyvä. Se oli 15 minuuttia niinkään. Joo, viimeinen kuva. Muistakaa, me ollaan koko ajan informaatiosodassa Venäjää vastaan. Ja se kiihtyy nyt, kun NATO-keskustelu alkaa. Että me ei olla turvassa. Hyvä. Kiitos. Aivan mahtavaa. Kiitoksia Matti, Kari. Ja vielä aikataulussakin pysyttiin, eli todella säntillistä ja sotilaallista etenemistä. Semmoinen kysymys tässä on vielä aika ihan lyhyesti, niin miten näkisit, kun Suomessa jotenkin on vapaa lehdistö ja propagandaa ei ole tai ei käytetä, niin tämä tilanne on jotenkin tuntuu näin äkkiseltä ja vähän tämmöiseltä epätasapainoiselta. Toinen osapuoli voi valehdella ja tehdä mitä vaan, mutta sitten täällä pitää olla kaiken rehellistä, ja niin voidaanko me mitenkään, meillä ei kokemusta siitä, niin osataanko me mediassa riittävästi valmistautua näihin kaikkiin valehteluun ja vedätykseen ja kaikkeen? Miten no, onhan meillä kokemusta. Me ollaan 2000 vuotta oltu tässä karhun kainalossa. Että kyllä me nyt suunnilleen tiedetään, että miten siellä käsitellään totuutta ja miten meillä käsitellään totuutta. Että en mä usko, ja sitten suomalaiset ihan oikeasti, niin meidän sivistystaso on kuitenkin niin hyvä, että mä hirveän huolissani siitä olisi. Mutta tarkkana pitää olla. Joo, kiitoksia. Jatketaan tästä myöhemmin. Meillä on paneelikeskustelu vielä, jossa sitten kaikki pääsevät ääneen. Kiitos. Jatketaan eteenpäin. Eli seuraava puhuja on Panu Moilanen, lehtori informaatioteknologian tiedekunnasta. Ja Panu on tutkinut muun muassa juurikin informaatiovaikuttamista ja luottamusta, informaatiosodankäyntiä ja tekee toista väitöskirjaa parhaillaan informaatiovaikuttamisesta maanpuolustuskorkeakoulussa, eli on pitkään ollut tekemisissä näiden asioiden kanssa. Ole hyvä, Panu. Kiitoksia. Eli Mara tuossa johdatti teidät tähän teemaan Venäjän näkökulmasta, ja nyt
puhutaan sitten samasta teemasta ehkä aavistuksen yleisemmästä näkökulmasta ja lopussa pohditaan sitten sitä, että millä tavalla meidän suomalaisten pitää toimia tässä tilanteessa, jossa me nytten ollaan. Ja mehän ollaan monessa suhteessa ihan erityislaatuisessa tilanteessa. Kuutisen viikkoa sitten Ukrainan jo yli 8 vuotta meneillään ollut sota kiihtyi entisestään, kun Venäjä aloitti täysimittaisen hyökkäyksen ja kuvat sodasta alkoivat virrata meidän kaikkien olohuoneisiin, meidän kaikkien tabletteihin ja meidän kaikkien kännyköihin. Se kuva, joka sieltä Ukrainasta tällä hetkellä virtaa niihin meidän laitteisiin tai sinne meidän olohuoneeseen, niin on kuitenkin kuvaa aika perinteisestä sodankäynnistä. Me nähdään karmivia kuvia pommitetusta Mariupolista, me nähdään karmivia kuvia kärsivistä ihmisistä, me nähdään kuvia sotilaista. Ja tämä on osittain ehkä meidän kannalta ongelmallista, koska sodankäynti, niin kuin Mara tuossa äsken totesi, on paljon muutakin kuin sitä perinteistä sodankäyntiä, joka perustuu siihen kineettiseen vaikuttamiseen, fyysisen tuhovoiman käyttöön, pommeihin, ohjuksiin, lentokoneisiin ja niin edelleen. Eli lähtökohtana voidaan puhua eräällä tavalla sodankäynnin tasoista. Me nähdään juuri tällä hetkellä noita vanhimpia ja perinteisimpiä sodankäynnin tasoja, maasodankäyntiä, ilmasodankäyntiä, merisodankäyntiäkin ehkä jonkin verran, sitä vähän vähemmän, mutta samalla meiltä saattaa jäädä huomaamatta tai me saatetaan sivuuttaa niitä uusia ulottuvuuksia, joita sodankäyntiin liittyy. Nämä uudet ulottuvuudet on tullut sodankäyntiin mukaan pääasiassa teknologian kehittymisen kautta. Ja niitä ovat sähkömagneettisen spektri- ja avaruuden ulottuvuus, kyberulottuvuus ja kognition ulottuvuus. Tässä vaiheessa toki on hyvä muistaa, että kognition ulottuvuus, eli tämä meidän mielten ulottuvuus, on ollut osa sodankäyntiä käytännössä aina, mutta teknologia on tehnyt siitä ihmisten mielten manipuloinnista, ihmisten mieliin vaikuttamisesta huomattavasti tehokkaampaa kuin mitä se on ollut aikaisemmin, ja siitä johtuen kannattaa kiinnittää nyt erityistä huomiota siihen meidän mielissämme käytävään sotaan. Siihen suomalaisessa puheessa aika usein viitataan termillä informaatiovaikuttaminen. Yleinen suomalainen ontologia määrittelee sen tuossa kalvolla näkyvällä tavalla aika lailla hajuttomasti ja mauttomasti. Ja se on musta ihan hyvä määritelmä, koska lähtökohtaisesti pitää aina muistaa, että informaatiolla vaikuttaminen kuuluu normaaliin yhteiskuntaan. Ja sen takia mä itse en mielellään käyttäisikään aina pelkästään tätä termiä informaatiovaikuttaminen, vaan silloin kun puhutaan sodankäyntiin liittyvästä informaatiovaikuttamisesta ja vihamielisestä informaatiovaikuttamisesta, niin mä rohkeasti kutsuisin ilmiötä sillä nimellä, josta siinä oikeasti on kyse, eli informaatiosodankäynniksi. Informaatio on tullut sodan osaksi viime vuosina, tai sanotaan viimeisten vuosikymmenten aikana, äärimmäisen voimakkaasti. Ja taustalla on tällainen ilmiö, jota sanotaan medioitumiseksi. Käytännössä meidän kokemukset, meidän tiedot määrittyy hyvin pitkälti sillä perusteella, mitä asioita käsitellään medioissa ja mitä asioita medioissa ei käsitellä. Ja tässä yhteydessä media on syytä ymmärtää hyvin laajasti. Me helposti ajatellaan, että medialla tarkoitetaan ainoastaan sanomalehteä, radiota ja televisiota, mutta nykyään media on usein aivan jotain muuta. Se on se sosiaalisen median sovellus, se on se verkkosivusto, se on mahdollisesti jotain sellaista videomateriaalia, jota me saadaan vaikka pikaviestimien kautta. Ja tämä on taustalla siihen, että tämä medioituminen on nykyisten sotien keskeinen ominaisuus. Ensinnäkin sotatoimialueilla on nykyään enemmän toimittajia kuin koskaan aikaisemmin. Meillä ainakin kotona katsotaan Antti Kurosta ja pelätään, että mitenköhän Antilla tällä hetkellä menee. Ja sitten kun Antti väsyy, niin Antin tilalle tulee Mika Mäkeläinen. Ja kun Mika väsyy, niin tulee taas seuraava.
Mutta virallisten toimittajien ohella meille välittää sieltä sotatoimialueelta tietoa myös suuri joukko kansalaisia. Eli kun me tarvitaan sitä tietoa, me käytetään sitä tietoa ja me saadaan sitä niiden perinteisten medioiden kautta, mutta yhä enemmän myöskin esimerkiksi sosiaalista mediasta, koska meillä on tämmöinen teknologian synnyttämä tarve jatkuvalle tiedolle ja jatkuvalle informaatiolle. Se saattaa jossain tilanteissa olla myöskin ongelma. Puhutaan synkkyysselailusta tai doomscrollingista, joka siis tarkoittaa sitä, että tällaista kielteistä informaatiota tulee käytettyä liikaa. Ja sen tämä meidän nykyinen tilanne mahdollistaa valitettavan tehokkaasti. Tämä sotien medioituminen ei ole jäänyt huomaamatta myöskään niissä sotia käyvissä maissa tai sodan osapuolissa. Ja sen takia informaatioympäristön merkitys osana sodankäyntiä onkin korostunut. Ja tähän liittyen ehkä sellainen oleellinen asia, mikä on Ukrainan sodankin kyseessä ollen useaan kertaan tuotu esille, on hyvä muistaa, että sodan ensimmäinen uhri on aina totuus. Tai että sotaan liittyy informaatiosumua. Eli kun me katsellaan sitä kuvavirtaa, videovirtaa, tai luetaan sitä tarinavirtaa, joka tällä hetkellä tulee Ukrainasta, niin meidän pitää olla tosi tarkkana, koska kaikki, mitä sieltä tulee, ei ole totta. Väittäisin, että suuri osa siitä materiaalista, joka sieltä tulee totta, vaatii meiltä aika kriittistä suhtautumista. Koska molemmat sodan osapuolet tässä Ukrainan sodassakin tällä hetkellä harrastaa informaatiosodankäyntiä. Tämä on siis se termi, jota mä haluan käyttää, kun puhun Ukrainan sodasta ja informaation vaikuttamisesta, niin etten mä anna sellaista kuvaa, että tämä olisi jollain tavalla siitä sodasta erillinen ja itsenäinen ilmiö. Koska sen informaation vaikuttamisen tai informaatiosodankäynnin tehtävänä on aina vaikuttaa siihen taistelun tai sodan lopputulokseen. Ja tässä on hyvä muistaa se, minkä Mara jo sanoi, että saattaa olla, että se sota tai taistelu on itse asiassa alkanut jo huomattavasti aiemmin kuin mitä se alkaa siellä reaalimaailmassa tai näkyy räjähdyksinä. Eli on voitu toteuttaa sellaisia operaatioita, joilla ikään kuin valmistellaan sitä mahdollista kohdealuetta niihin reaalimaailman operaatioihin. Informaatiosodankäynnillä tavoitellaan aina vaikutuksia. Ja näiden vaikutusten ymmärtämiseen mun mielestä voidaan käyttää hyvin tällaista 3T-mallia. Eli vaikutusten tavoitteena on vaikuttaa tietoihin, tunteisiin ja tahtoon. Tietoihin, tunteisiin ja tahtoon toisaalta yhteiskunnallisella ja sotilaallisella tasolla niin, että ne vaikuttaa ne viestit, se informaatiosodankäynti siihen päätöksentekoon, joka liittyy siihen, mitä siellä taistelukentällä tapahtuu. Mutta se vaikutus kohdistuu ja sitä vaikutusta pyritään aikaan saamaan aina myös yksilöissä. Jos ajatellaan omia joukkoja, omaa kansaa, niin tavoitteena on ylläpitää ja vahvistaa maanpuolustustahtoa ja taistelutahtoa ja vakuuttaa kansa siitä, että nyt ollaan oikealla asialla. Jos kyse taas on vihollisen joukoista tai vihollisen kansasta, niin tavoitteena on lannistaa vihollisen joukot ja kertoa sille vihollisen kansalle, että te olette nyt tässä väärällä puolella. Ja jos kyse on meistä ulkopuolisista, niin tavoitteena on yleensä hakea myötätuntoa. Tavoitteena on varmistaa, että me täällä Suomessa tai Euroopassa vaikutetaan esimerkiksi meidän omiin päätöksentekijöihin sillä tavalla, että me vaikka tuetaan Ukrainaa. Keinovalikoima, jota informaatiosodankäynnissä käytetään, on laaja. Meillähän niin kuin helposti jää sellainen mielikuva, että informaatiosodankäynti on ainoastaan viestintää. Mutta informaatiosodankäynti voi olla myös poliittisia toimenpiteitä tai se voi olla sotilaallisia toimenpiteitä. Jos se Suhoi lentelee tuolla Itämerellä ja lipsahtaa reiluksi puoleksi minuutiksi vaikkapa Gotlannin puolelle, niin ei se oikeasti ole sotilaallinen operaatio. Sillä näytetään voimaa ja sillä välitetään viesti, eli se on informaatiosodankäyntiä. Ja nyt kun päästiin Ukrainaan, niin pohditaan vähän lyhyesti sitä, että millä tavalla tämä informaatiosota on Ukrainassa edennyt.
Niin kuin Mara sanoi, niin Ukraina on hallinnut aika suvereenisti länsimaiden informaatiotilaa. Ja Venäjä taas vastaavasti on ollut länsimaissa informaatiotilassa melko lailla näkymätön, tai jos se on näkynyt, niin se on näkynyt yleensä vähän semmoisessa, voisi sanoa jopa niin kuin huvittavassa valossa. On annettu lausuntoja, joissa on todettu, että meillä ei ole menossa mitään operaatiota Ukrainassa, emme ole hyökänneet vieraisiin valtioihin, emmekä suunnittele sitä. Ja mä uskon, että tässä on taustalla se, että Venäjä on tietoisesti nyt jättänyt länsimaisen informaatiotilan vähän vähemmälle huomiolle. Se on laskenut, että täällä se kohtaa ylivoimaisia vihollisia. Ja niistä ylivoimaisista vihollisista ehkä tärkein vihollinen on totuus. Meillä on Suomessa vapaa, ja tai yleensä länsimaissa, vapaa ja moni-ilmeinen media, joka kertoo meille, mitä Ukrainassa tapahtuu. Sitä totuutta vastaan on venäläisten hyvin hankala taistella. Meidän sympatiat on Ukrainan puolella, josta johtuen Ukrainan viestintä uppoaa meihin paremmin. Me ymmärretään sitä, me halutaan kuulla sitä. Mutta, niin kuin Mara sanoi, niin Venäjä käy äärimmäisen aktiivista informaatiosodankäyntiä, jonka kohteena on sen omat kansalaiset. Siellä eletään käytännössä informaatiopimennossa sen suhteen, mitä Ukrainassa tapahtuu. Ja uusimpien tutkimustulosten mukaan tämä strategia on johtanut siihen, että Putinin tuki on vaan vahvistunut. Toki voi olla sekin taustalla, että jos Venäjällä menee kysymään tavan kansalaisilta, että tuetko Putinia, niin oikeita vastauksia on varmaan vain yksi. Tuossa on tuollainen kuva, joka mun mielestä hyvin havainnollistaa sitä, että mikä on se narratiivi, joka meille länsimaihin välittyy ja joka varmasti hyvin pitkälti vastaa myöskin totuutta. Siinä on kaksi lentokonetta, jostain syystä ne on aika erinäköisiä käsittääkseni. Molemmat lentelee sekä Suhoilla että Migillä, mutta ukrainalainen lentokone on saanut saaliikseen 4 panssarivaunua ja venäläinen hävittäjä on saanut saaliikseen 4 kappaletta lastenvaunuja. Ja tämä on se kuva, joka meille välittyy ja tämä on se kuva, jota ukrainalaiset meille haluaa kertoa. Toisaalta, jos katsotaan, että mikä tässä on taustalla, niin Ukrainan viestintä on ollut todella taitavaa. Ukrainan hallinnossa on hyvin paljon tämän Zelenskyn oman taustaorganisaation, eli mediastudion henkilöstöä, eli siellä on viestinnällistä osaamista, joka varmistaa sen, että se viestintä on taitavaa, viestintä on tehokasta ja viestintä kohdistuu hyvin. Viestintä on myöskin joukkoistettu laajasti, eli käytännössä esimerkiksi tuossa näkyvässä kuvassa on tällainen ukrainalaisen taistelijan tekemä video, jossa hän tekee tuttavuutta Talitintin kanssa. Sen on Ukrainan puolustusvoimien jakama sitten Twitterissä ja sai 10 000 tykkäyksiä. Inhimillistetään se ukrainalainen taistelija, inhimillistetään Ukrainan sodankäynti. Vedotaan voimakkaasti tunteisiin, eli 3. strategiasta tunteet on nyt tällä hetkellä Ukrainan toiminnassa voimakkaasti pinnalla. Keskeiset narratiivit ja ydinviestit ovat selkeitä ja Zelenskyn persoonaa hyödynnetään äärimmäisen taitavasti. Loppuun ajattelin sitten vielä näyttää tällaisen kuvan, jonka Linda Saukko-Rauta on piirtänyt Jarno Limnellin haastattelun ja Joonas Pörstin faktabaari.fi-sivustolla olevan artikkelin perusteella. Ja siinä on hyviä vinkkejä meille kaikille siitä, että millä tavalla meidän pitäisi suhtautua informaatiosotaan. Ja informaatiosodankäynnin tai informaation vaikuttamisen osalta tämä voitaisiin tiivistää oikeastaan 4 ohjeeseen. Aina kun törmätään johonkin viestiin, joka liittyy vaikkapa Ukrainan sotaan, niin mietitään, kuka sen viestin takana on, mitä me tiedetään siitä lähteestä ja mitä sen lähteen tai lähettäjän tarkoitusperät voisivat olla. Toiseksi mietitään, että millaisia tunteita viesti herättää, onko tavoitteena herättää sellaisia voimakkaita tunteita, jotka saavat meidät toimimaan, eli vaikkapa jakamaan sen viestin, ennen kuin me ehditään tarkemmin miettiä, mistä siinä on kyse. 3. Ei reagoida pelkän otsikon, ingressin tai videon alkukuvan perusteella. Katsotaan koko video, luetaan koko juttu ja jaetaan vasta sitten, jos todetaan, että se on jakamisen arvoinen. Ja 4.
Lopetan oikeastaan samaan asiaan, mihin Mara vastasi tuossa Marin esittämässä kysymyksessä. Arvioidaan sitä sisältöä, jota tuolla verkossa on meidän oman tietämyksen perusteella. Me tiedetään oikeasti aika paljon maailmasta, ja me pystytään sen meidän oman tietämyksen perusteella arvioimaan sitä, että onko ne viestit totuudenmukaisia, onko niissä kyse siitä, että joku haluaa johtaa meitä harhaan. Jos on, ei jaeta, jos ei, niin sitten voidaan harkita jakamista. Kiitos. Kiitos Panu Moilanen. Tuli semmoinen kysymys tuossa mieleen, että kun tässä nyt ennen sotaa jo on paljon puhuttu siitä, että kun Venäjällä on niin valtava se trolliarmeija ja sieltä koko ajan syydetään kaikenlaista, niin puhuitkin tuossa, että Venäjä on ollut aika hiljaa länsimaiden suuntaan. Onko se niin, että kaikki paukut on nyt sitten, onko siellä joku valtava määrä trolleja, ihmisiä, jotka sitten syytää normaalisti, niin ne on nyt sitten oman kansan trollaamisessa sidottuja, vai mikä selittää sitä hiljaisuutta? No en usko, että ne samat trollit välttämättä keskittyy oman kansan trollaamiseen, koska länsimaissa trollaaminen vaatii muun muassa ihan erilaista kielitaitoa kuin oman kansan trollaaminen, mutta mä väitän, että siellä myöskin ehkä kerätään voimia. Siellä varmaan tiedostetaan, että tämän aktiivisen vaiheen jälkeen pitää taas jatkaa sitä, voisiko sanoa, normaalia perustyötä. Ja jos ajatellaan sitten vaikka, jos siellä olisi tämmöinen Suomen osasto, niin Suomen osasto varmaan tosiaan nyt miettii, että millä tavalla jatketaan tässä keväällä, jos tulee vaikka jokin mielenkiintoinen keskustelu, johon pitäisi vaikuttaa. Saattaapi tullakin. Sekin on yksi kysymys, että kun sehän on mielenkiintoinen ilmiö, mistä jo Kari puhuu, on siis se, että kun ne on ne samat ihmiset, Suomessakin, jos katsoo Twitteriä, niin sitten samoilla ihmisillä on koronarokotevastaisuutta, sitten on tällaisia natsia ihailevia ajatuksia saattaa olla, sitten siellä näkyy Z-kirjaimia ja kuvissa ja sitten on myös ilmastodenialismia ja siis kun, onko tämä niin kuin, onko tässä ihan masinoitua se vai onko nämä niin kuin vaan ihmiset, sellaisia ihmisiä, jotka on ehkä sellaisia yhteiskuntavastaisia. Tietenkin on vaikea yleistä, mutta kun, se on jotenkin hassua, kun siellä on ihan vastakkaisiakin välillä tuntuu, että on natsi-ihailua ja sitten on jotain Venäjän Z-kirjaimia, että ne menee ihan sekaisin kaikki. No mun mielestä tässä oikeastaan voidaan niin kuin ajatella kahta eri ryhmää. Meillä on tietty ryhmä tällaisia hyvin aktiivisia somevaikuttajia, jotka koronapandemian aikana ovat leimautuneet terveysasiantuntijoiksi. He on kertoneet tosi laajasti siitä, kuinka koronapandemiaa oikeastaan ei ole olemassa, tai jos se on olemassa, niin se ei missään tapauksessa ole suuri uhka, ja he ovat olleet myöskin sitten koronarokotevastaisia. Suomalaisiakin vaikuttajia on toista kymmentä sellaista, jotka helposti tunnistaa, että he on välittäneet tätä viestiä. Ja se, mikä on mielenkiintoista, että nämä terveysasiantuntijat tuossa maaliskuun alussa yhtäkkiä lähes kaikki muuttuivat turvallisuuspolitiikan asiantuntijoiksi. Eli he alkoivat välittää tällaista Venäjä-myönteistä Ukrainaan liittyvää viestintää, jossa kerrottiin näistä Venäjän tavoitteista, Venäjän peloista, Venäjän toimista Ukrainassa sillä tavalla, että heräsi epäilystä, olisiko nyt tullut jostain ohjeet siitä, että nyt viestintästrategia ja viestinnän teemat ovat muuttuneet. Ja sitten toinen ryhmä on tällaiset niin sanotut resonaattorit. Eli on ihan tavallisia ihmisiä, joita joskus on sanottu myöskin hyödyllisiksi idiooteiksi, jotka sitten välittää sitä viestiä eteenpäin. Eli varmaan osa ohjataan, osa saa siitä jonkinlaisen kompensaation, mutta suurin osa vaan resonoi sitä viestiä. Osa haluaa vaan olla pöhinässä mukana. Osa haluaa olla hyvässä pöhinässä mukana. Hyvää kiistelyä, niin osa rakastaa sitä. Tappelu vaatii verta. Kyllä. Tyyliin. Huomaa, Twitterissä vaan on semmoinen, että osa on vaan innoissaan, kun nyt tapellaan. Näin. Mutta kiitoksia. Jatketaan varmaan tästäkin aiheesta vielä. Ja seuraavaksi kutsun paikalle Jyväskylän yliopiston työelämäprofessori Martti Lehdon. Ja Martti Lehto on toiminut 30 vuotta ilmavoimissa keskeisissä tiedustelun, valvonnan ja johtamisen suunnittelu- ja kehittämistehtävissä. Ja nyt tosiaan viimeisten 10 vuoden aikana on fokusoitunut tänne Jyväskylän yliopiston kyberturvallisuuden tutkimukseen ja opetukseen. Ole hyvä. Kiitoksia.
Nyt on tähän, kaksi edellistä puhujaa loistavasti puhui siitä informaatioympäristöstä ja siihen vaikuttamisesta, ja minä tuun sitten tänne kyberfyysiseen ympäristöön, joka myöskin on kohteena ja johon Panu myöskin viittasi niin yhtenä sodankäynnin kohteen aikaisemmasta. Mä puhun muutamalla sanalla kriittisestä infrasta, miten se Venäjä tässä kohtaa toimii ja millä tavalla on hyökätty Ukrainaan ennen 24.2. ja miten on hyökännytty sen jälkeen. Kun puhutaan kriittisestä infrastruktuurista, niin se ei ole pelkästään sitten niin kuin laitteita ja järjestelmiä, vaan siinä on tämmöinen poliittinenkin ulottuvuus, joka alkaa lainsäädännöstä ja niistä palveluista, joita me tuotetaan. Mehän tunnistetaan iso määrä digitaalisia palveluita, joita me käytetään lähes päivittäin, jotka on poliittisen ohjauksen ja poliittisen päätöksenteon perusteella tänne rakennettu, ja myöskin sen osa näistä palveluista on myöskin hyvin kansainvälisiä palveluita. Sitten on se taloudellinen ulottuvuus, eli kriittisen infrastruktuurista pyöreästi 80% on yksityisessä omistuksessa, että suurin osa niistä palveluista, joita me käytetään, niitä pyörittävät kuitenkin yksityiset yritykset, joka tarkoittaa sitä, että valtion vaikuttamismahdollisuudet vähän erilaisia kuin puhtaasti valtiollisiin organisaatioihin ja valtiollisiin palveluihin. Ja sitten on se teknologiaulottuvuus, millä tavalla ne digitaaliset palvelut on rakennettu, millä tavalla ne toimii, ja sitten se mun lempiaihe, että onko sinne rakennettu se kyberturvallisuus siihen mukaan, vai onko ne tehty vaan helpoiksi käyttää, vai ovatko ne myöskin turvallisia. Siinä on sen verran englantia. Näitä, mikä on kriittistä infrastruktuuria, niin eri mailla on vähän omilaisia jaotelmia, mutta suunnilleen jotain tämmöistä, että se alkaa sieltä kemiallista puolesta, ja siellä on patoja ja rahaa ja informaatioteknologiaa, ja sekä mikä niihin kuuluu, niin me löydetään esimerkkejä maailmasta, eli jokaista näitä vastaan on erilaisia hyökkäyksiä tehty erilaisilla tarkoituksilla, jotka ei liity tähän sotaan ollenkaan. Vaan nämä kriittisen infrastruktuuri on ollut sekä tiedusteluorganisaatioiden, rikollisten, vandaalien, terroristien ja sabotöörien hyökkäysten kohteena. Ja tämä on mennyt kasvavaan suuntaan joka puolella, johon mekin joudutaan kohtaamaan se. Ei ole nyt ihan päivittäin, mutta viikoittain. Mä oon käyttänyt tämmöistä kyberuhkamallia, johon viittasin sillä tavalla, että jos me nähdään joku hyökkäys meidän kriittistä infrastruktuuria vastaan, niin meidän täytyy sitten vähän ehkä miettiä ja tutkia siitä, että kuka siellä on taustalla. Onko se vandaali, joka vaan haluaa näyttää, että mä voin tehdä tätä, haluaa musta maalata, vai onko se rikollinen, joka haluaa rahaa, tiedusteluorganisaatio, joka haluaa sitä kriittistä infrasta, sen tiedon, mitä se haluaa, terrorismi, joka haluaa tuottaa pelkoa ja pakokauhua, sabotööri, joka haluaa sitä lamauttaa, tai kybertaisteri, joka haluaa tuhota. Nämä käyttää vähän samanlaisia metodeita ja välineitä tässä työssään, mutta motivaatio sillä taustalla tekee niistä vähän erilaisia. Tämä on nyt vähän yksinkertaistettu kuva siitä, että mitä se hyökkääminen kriittiseen infrastruktuuriin pahimmillaan voi tarkoittaa. Että meillä voi olla tämmöisiä yksittäisiä hyökkäyksiä johonkin pankkiin, tai siellä voi olla tietovarkauksia, siellä voi olla sitten disinformaation jakamista, ja siellä rupeaa näkymään isoja toimintahäiriöitä ja levottomuuksia. Nythän on tietysti näkynyt jo tämän aikana, että ihmiset on ruvennut hakemaan pankkiautolta maatilta vähän rahaa, kun miettii, että onko ne meidän pitteenä olevat rahat täällä Suomessakaan oikein turvassa. Puhumattakaan, mitä tapahtui sitten Ukrainassa, jossa haluttiin se käteisesti sinne siirtyä sitä digitaalista maailmasta fyysiseen maailmaan. Ja siellä loppupeleissä on se, mihinkä kollegat on viitannut, että jos tällaisilla hyökkäyksillä, informaatio-operaatioilla ja kyberoperaatioilla saadaan se hallinto romahtamaan. Eli se viesti siitä, että hei, että te ette pysty huolehtimaan meistä. Että palvelut, jotka te olette luvannut meille tarjota tässä yhteiskunnassa, ei toimikaan. Kannattaisi vaihtaa sitä hallintoa. Ja siihen, miksi tässä venäläisessä toiminnassa on ollut tavoitteena. Tätä en kerro, kun Marasen meni. Meillä on yksi sama kuva siitä, laitettuna siitä. Eli tavoitteena on tuottaa tässä kybersonan käynnissä tappiota tälle kyberfyysiselle järjestelmälle. Lamauttaa järjestelmää ja sitten saada, että se valtio tekisi meille edullisia päätöksiä. Gerasimin on doktriini, jonka hän lausui sitten vähän sen jälkeen, kun hänestä oli tullut sitten federaation asevoimien yleisesikunnan päällikkö. Siinä on muitakin kohtia, mä otin vaan siitä tähän liittyvät. Eli
Eli tavoitteena on sitten tuhoamalla sotilaallisen ja siviiliinfrastruktuurin kriittiset tärkeät osat lyhyessä ajassa. No, me ollaan ehkä totuttu toisen maailmansodan jälkeen siihen vähän semmoiseen vanhaan klausewitziläiseen ajatteluun, että sota käydään asevoimien välillä. Ja me myöskin erilaisilla sopimuksilla on vähän todettu, että me emme hyökkää siviilikohteisiin. Me emme tietoisesti aiheuta siviiliuhreja. Mutta tämä doktriini kertoo sen, että kybersodankäynnin näkökulmasta Gerasimov toteaa, että koko yhteiskunta on kohde. Me voidaan hyökätä sekä niihin sotilaskohteisiin että siviilikohteisiin. Eli sitä käydään, niin kuin tässä on tullut esille, sitä sotaa siellä fyysisessä ympäristössä että informaatioympäristössä. He eivät puhu hybridisodankäynnistä, kun se on heidän mielestään länsimainen termi, mutta he käyttävät tätä epäsymmetristä ja epäsuoran operaatioiden käyttöä, joka me ollaan nähty muun muassa siellä Krimillä. 2015 hyökättiin ukrainalaiseen sähköyhtiöön, 6 tuntia oli sähköt poikki. No, me ollaan totuttu näihin mantamyrskyihin ja tapaninpäivän pyrskyihin, siinä menee 2 viikkoa ennen kuin on sähköt saatu, että nuo pääsi aika vähällä, mutta se joka tapauksessa oli osoitus siihen, että tällä operaatiolla saatiin aikaiseksi. Sen verran, kun tausta on selvitetty, että minkä takia vain 6 tuntia johtuu siitä, että se järjestelmä on pikkasen vanha aikana, että siellä on vielä niitä manuaalisia kytkimiä, ei muuta kuin sähkömiehet paikalle ja korjaamaan. Ja kun me ollaan menty tähän digitaaliseen järjestelmään, niin sitä puuttuu jo ne kytkimet. Tämä on digitaalisesti ohjattu, ja se digitaalisesti myöskin palautetaan. Ja sitten siellä oli erilaisia hyökkäysvektoreita, joilla siis kukaan ei tiennyt, mitä tässä on tapahtumassa. No sama uusittiin 2016 Kiovassa. 20% sen Kiovan sähkönkulutuksesta, eli siitä, mitä oli käytettävissä, niin hävisi siellä. Ja siinä jatkoselvityksessä on todettu, että ne hyökkäjät oli sillä järjestelmässä noin 1,5 vuotta ennen operaation alkua, joka on niin kuin sillä tavalla ongelmallista, että ne menee sinne sisälle, katselee, miten tämä on toiminut, mitkä täällä on heikot kohdat, miten me voidaan tämä tehdä. Ja sitten kun se H-hetki tulee jostakin suunnalta, niin sitten painetaan enteriä ja hyökkäys alkaa. Tämä Petia on hyvinkin käytetty niin kuin esimerkki tässä kybersodan käynnissä, hyökättiin tähän verovarmistelujärjestelmään. Ja se osoitti sen, että nämä järjestelmät on keskinäisesti riippuvia, eli tuo lista, mikä tuossa on ulkolaisia yrityksiä, jotka joutuivat myöskin ongelmiin sen takia, että he tekivät bisnestä Ukrainan kanssa, olivat tähän verovarmistelujärjestelmään liittyneitä. Se aluksi näytti, eli tuossa näytöllä niin kuin näyttää, että se on tämmöisellä kryptolokkerilla, se tiedosto salattu ja pitäisi maksaa bitcoineja, että se avataan. No, sillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, vaan oletettavasti hyökkääjä Venäjä oli naamioinut sen tällaiseksi rikollishyökkäykseksi. Tämän kokonaiskustannukset, näiden korjaamisen kokonaiskustannukset on 10 miljardia. Mä olen käyttänyt esimerkkinä, että sillä olisi aika hyvää turvallisuuttakin rakentanut sillä rahalla, mutta tähän voi niin kuin todeta sen, jotka miettii kyberturvallisuutta, että kyberturvallisuuden investoinnit ovat vapaaehtoisia, mutta vahinkojen korjaamiset on pakollisia. Sitten voi niin kuin valita, kumman tien haluaa kulkea. GPS-häiriöt alkoivat jo viime vuoden puolella. Tämä Hawkeye 360 satelliittikonsentellaatio havaitsi näitä häiriöitä ja ne vahvistui sitten tässä helmikuun aikana, joka tarkoittaa sitä, että GPS:ää käyttävät järjestelmät eivät voi enää olla varmoja siitä, että se näyttö pitää paikkansa. Oli yksi esimerkki Mustalta mereltä, jossa länsimainen kapteeni sanoi, että tässä merellä mennään, mutta kone näyttää, että me menen tuolla jalkapallokentällä. Sen verran ollaan niin kuin jo pielessä. Sitten voidaan kysyä, että kuinka turvallista on lento- ja meriliikenne, jos tuo GPS-järjestelmä ei sitten toimi. Sitten alkoi heti tammikuussa nämä tämmöiset DOS-hyökkäykset, joka tarkoittaa sitä, että näiden palveluihin, sivustoihin ei päästy käsiksi. Tammikuussa tuo paikallishallinnon nettisivut ja muut. Nehän ei suoranaisesti tuhoa niitä järjestelmiä, mutta niiden kautta palveluita ei ole saatavissa. Kaikki eivät ole välttämättä äärettömän kriittisiä, mutta että osa on varmasti tietysti sellaisia, joihin kansalaisten soisi pääsevän mukaan. Helmikuussa toinen vieläkin laajempi hyökkäys, ja siellä oli myöskin pankkeja tässä mukana. Eli nyt ruvettiin kohdistamaan näihin palveluihin, sekä hallinnon palveluihin että pankit. Että kun ne ihmiset on kuitenkin sitten riippuvaisia sitä rahasta ja rahan saannista ja maksuliikenteestä, yhtäkkiä sä et pääsekään sun verkkopankkiin, niin hätähän siinä tulee tietysti. Ja sitten helmikuussa toinen hyökkäys,
jossa taas mentiin hallituksen ja armeijan ja pankkien verkkosivustoja nuriin. No mitä sitten on tapahtunut tämän jälkeen? Tämmöinen erittäin voisi sanoa, että vaarallinen tai yksi vaarallisimpia on tämä hyökkäys, joka alkoi 25.2. eli hyökkäyspäivänä. Siitä, että sinne todennäköisesti oli kyetty asettamaan ja luomaan tuonne järjestelmän sisälle tämmöisiä verkkosivustoja kaatanut palveluestohyökkäys, ja se myöskin samalla tuhosi niitä asioita. Eli nyt päästiin siihen tilanteeseen, että nyt hyökkäjä ei pelkästään halunnut estää jotenkin palveluiden käyttöä, vaan ne, jotka sinne kohteeksi joutuivat, niin yhtäkkiä sulle ei yhtään mitään sun kovalevyllä tai tiedostoissasi. Ja millä tavalla joku julkinen toimija tai yritys voi toimia, jos sen kaikki tiedot hävitetään. Satelliittilaajakaista iskut tapahtui tuossa helmikuussa myöskin, eli tuolla Ukrainassa käytetään vielä satelliitteja sitten, eli Viasatti toimittaa asevoimille ja turvallisuusviranomaisille palveluita niiltä osin, mihin se normaali televerkko siellä ei sitten kykene. Ja sillä nähtiin, arvioitiin, että tuo saattaisi hyvinkin vaikuttaa Ukrainan asevoimien kykyyn johtaa operaatioita, kun nämä satelliittilaajakaistat ei siellä enää toimi. Tämä pääsi meilläkin uutisiin, ihan iltauutisiin, eli koska Suomikin joutui tämän paikannusjärjestelmän hyökkäyksen kohteeksi 17.3. Että lentäjät tuolla Itä-Suomessa sanoi, että ei tässä nyt enää voi luottaakaan tähän, että ollaanko menossa Lappeen rantaa vai mihinkä tässä ollaan menossa, vai joudutaan menemään varajärjestelmien käyttöön. Ja se ulottui täältä Suomesta aina tuonne Mustalle merelle, joka osoittaa tietysti sen, että millä tavalla hyökkäjä haluaa vaikuttaa koko kriittiseen infrastruktuuriin. Ei pelkästään siihen, niiden ehkä varsinainen kohde oli sotilaslentoliikenteen häirintäminen, koska tuolla lentää lännen tiedustelukoneita, ja estää niiden toimintaa, mutta siinä samassa rytäkässä meni sitten kyllä myöskin siviililentoliikenne, joka käyttää tätä satelliittipaikannusjärjestelmää lentämiseen. No lopuksi valmistautumista kyberhyökkäyksiin. Tässä on uutisoitu siitä, että tämä kysymykseen siitä, että minkä takia niitä hyökkäyksiä ehkä sen enempää ollut, eikä Ukrainan kriittinen infrastruktuuri selvästikään ole romahtanut. Niin tässä sitten todetaan se, että todennäköisimmin, tämä on nyt median tietoa, nyt sitten niin kuin, mä en tiedä, voiko siihen luottaa vai ei, mutta median mukaan yhdysvaltalaiset näki, mitä oli tulossa, ja lähettivät jo viime vuoden syksyllä heidän erikoisosaajiaan Ukrainaan auttamaan, eli käymään läpi sitä kriittistä infrastruktuuria, löytämään sieltä mahdollisesti sinne rakennettuja takaovia ja killswitchejä, eli tämmöisiä tappokytkimiä, eli vahvistamaan sen kriittisen infrastruktuurin suojaamista. Ja lopuksi sitten, no mä laitan nuo tuohon, eli erilaisia näitä tavoitteita nämä hyökkääjä asettaa ennen hyökkäystä, juuri ennen ja sitten sen hyökkäyksen aikana. Eli ennen hyökkäystä kokeillaan, että mikä toimii. Tämä kyberhyökkäyksen tekeminen on vähän hankalaa, että se mikä toimii tässä järjestelmässä tänään ei toimi tuossa järjestelmässä huomenna, vaan sulla täytyy olla aika hyvä kyky tietää ja tuntea se järjestelmä. Ja näillä testauksilla 2015, 16, 17 haettiin sitä, että no mikähän siellä Ukrainassa oikeasti toimisi. Ja sitten ennen hyökkäystä, niin kuin tuossa oli esillä, että pyrittiin siihen, että hallinnon ja osan pankkijärjestelmä lamautuisi. Fokus meni siihen, että täällä ei palvelut toimi ja se hyökkäys saataisiin myöskin sitten, se aseellinen hyökkäys toimimaan. Ja sitten täällä sodan aikana niin enemmän fokus siirtyy sinne asevoimien lamauttamiseen, koska se nyt olisi sitten tietysti semmoinen kohde, jolla olisi selvästi tehoa sotatoimien osalta, että saataisiin asevoimat myöskin sitten lamautettua. Ja epävarmuutta, kaaosta siihen, että se yhteiskunta ei toimi. Kiitos. Kiitoksia Martti Lehto. Tosi valaiseva ja vähän pelottavakin puhe. Tuossa tuli mieleen, että kun esittelit siinä yhdellä kalvollakin, oli niitä hyökkäyksiä. Esimerkiksi sähköjärjestelmä on herkkä, vesihuolto, jos se lakkaa toimimasta, on kriittinen lämpö. Niin miten Suomessa, se on se seuraava kysymys, että miten Suomessa ollaan varauduttu ja minkälaisessa kunnossa meidän on tämä tilanne?
olen tällä hetkellä aika positiivinen, vaikka paha tapa on tehdä näitä karmeita esityksiä, mutta Suomessa onneksi tässä digitalisaatiokehityksessä on niin kuin tajuttu näiden järjestelmien haavoittuvuus ja sen problematiikka. Meillä keskeiset kriittisen infrastruktuurin toimijat on ymmärtänyt osia. Me tehtiin tässä 2017 sellainen tutkimus, 20 suurinta toimijaa tässä yhteiskunnasta, sieltä sähköstä ja telestä ja sairaalasta ja kaupoista. Ja kyllä ne on tajunnut se, että mitä tässä pitää tehdä. Se, että, ja pyrkivät myöskin pysymään ajan tasalla koko ajan. Ongelmat on ehkä meidän pienet ja keskisuuret yritykset, jotka esimerkiksi jossakin sähköverkossa saattaa olla mukana. Että siinä meidän koko toimitusketjussa saattaa olla sellaisia, joilla ei ole ehkä sitä osaamista ja rahaakaan ja muuta laittaa, mutta semmoinen niin kuin perusrakenne meillä on mun mielestä kunnossa. Kiitoksia. Voit mennä omalle paikallesi ja nyt sitten muistutan, laitaas se kalvo, missä on tämä puhelinnumero, eli tuohon WhatsApp-numeroon voi lähettää kysymyksiä. Tänne on runsaasti jo itse asiassa tullutkin, eikä ihan varmaan kaikkea ehditä edes tänään, mutta keskitytään nyt kyberturvallisuuteen ja informaatiovaikuttamiseen, koska meillä on asiantuntijat nimenomaan tältä alalta. Ja otetaan heti, aloitetaan näiden yleisökysymysten kysyminen. Eli tässä itse asiassa tulikin nyt sitten heti esiin tämä viimeinen kysymys, eli että pitääkö yksityishenkilöiden tai pieni- ja keskisuurten yritysten erityisesti varautua tietoturvauhkiin Venäjän toimesta näinä aikoina? Haluatko jatkaa ensin ja tähän voi kommentoida muutkin sitten? Se on juuri näin, että kun tässä on suojelupoliisin päällikkö on varoitellut jo koko ajan, että jollette on nyt varautunut, niin se on jo ihan viimeinen hätä. Ja kyllä nämä hyökkäjä pyrkii löytämään niitä heikkoja kohteita niille, joilla ne voi vaikuttaa ja luoda tätä. Ja ne ovat aika taitavia sitten ja voisi sanoa niin, että ne on siellä meidän järjestelmissä olleet jo. Ja ne löytää ne heikot kohdat, jos ei niitä sitten korjata. Kyllä tämä viesti on mulla aina ollut tälle PK-sektorille, että kannattaa tehdä kuntoon, koska se, vaikka se näyttäytyy investointina, niin se on myöskin sen toiminnan varmistaja sillä, että se systeemi toimii myöskin tämmöisissä poikkeusoloissa. Joo, eli nyt voisi kommentoida myös sitä, että mitä ne toimet on, että yksi tuli mieleen, että kun kaikki siirretään nykyään pilveen, niin pitäisikö sitä varoa, että ei olisikaan pilvessä, kun sehän on silloin internetistä ja sinnehän voidaan sinne pilveen hyökätä, että olisikin ihan irrallinen varmuuskopiointi jossakin. Ja mitä ne on ne toimet, mitä ihan tavalliset ihmiset ja pienet yritykset voi tehdä? Aika paljonkin sanoit siitä, että yrityksellä pitää olla joku niin kuin strategia ja toimintatapamalli sille, jos jotain pahaa tapahtuu. Ja kyllä niin kuin keskeisiä asioita on se, että meidän tiedot ei ole yhdessä paikassa. Että mulla on kotona täysin verkosta erillinen kovalevy, että vaikka lastenlapset särkisivät mun koneeni, niin ei mitään hätää, mä otan sieltä kovalevyltä ne tiedot ja palautan. Ja organisaatiolla täytyy olla sellainen backup, joka nopeasti saadaan. Se on olemassa koneita, jotka eivät ole verkossa, jotka saadaan sinne tuotantokäyttöön. Ja suunniteltu prosessi, millä tavalla voidaan nostaa se toiminta pystyyn. Ja sitten se ennakointi on sitä, että ne järjestelmään on erilaisia työkaluja, joilla voidaan katsoa, että ne järjestelmät on turvallisia, eikä siellä ole pahikset jo päässyt sisään. Oliko täällä Panulla esimerkiksi kommenttia? Joo, sellainen ehkä, mikä on monessa yhteydessä nyt tullut esille, että kun suojelupoliisi varoitti meitä Venäjän kyberuhkista, niin on sitten, tai ei täytyy mainita Venäjää, vai mainittiinko? No kuitenkin, niin että millä tavalla tosiaan keskiverto suomalaisen pitää tähän reagoida. Ja siinähän niin kun mun mielestä tilanne on todella helppo, koska meille on annettu näitä ohjeita jo vuosia. Eli tässä tilanteessa, jossa Suomeen todennäköisesti saattaa kohdistua suurempia kyberuhkia, niin me toimitaan ihan samalla tavalla kuin mitä me on toimittu aikaisemminkin. Eli me huolehditaan päivityksistä, me huolehditaan varmuuskopioinnista, me huolehditaan tietoturvasta, mutta vähän samaan tyyliin kuin esimerkiksi liikenteessä, että kun ajellaan sillä suoralla ja hiljaisella tiellä, niin saattaa pikkusen ajatus alkaa harhailla, mutta sitten kun mennään kaupungin keskustaan, jossa on enemmän liikennettä, niin sitten ollaan tarkkaavaisempia ja tähän musta niin kuin tämä analogia sopii hyvin. Oliko Martti Karilla vielä? Siis joo, nythän jos ajatellaan yksittäistä ihmistä tai PK-yrityksiä, niin se ei välttämättä ole se Venäjä suurin uhka, vaan se on, niin kuin professori Lehto sanoi, niin nämä rikolliset,
ja vandaalit sun muuta, niitä varten varmaan kannattaa sitä tietosuojaa niin kuin kehittää. Mä itse, mulla on muutama juttu, niin kuin Marttikin sanoi, niin mulla on, mä käytän niin kuin ulkoista kovalevyä. Et mulla on ulkoinen kovalevy, missä mulla on kaikki tavara. Ja mulla on kaksi ulkoista kovalevyä, niin että mä päivitän ne aina. Et mulla on aina niin kuin varmuuskopioitu kovalevy, ulkoinen kovalevy ja se kovalevy, millä mä työskentelen. Et mä en niin kuin itse sinne läppärille laita mitään. Jos läppäri varastetaan, niin ei lähde kuin läppäri. Sitten toinen on salasanojen hallinta. Et mä yritän salasanoja pitää, vaikka vaimo sanoo, että pidetään kaikissa sama salasana, että saa Netflixit ja Seamoret toimimaan, niin mä yritän kuitenkin salasanoja hallita niin, että kun jos yksi salasana paljastuu, niin ei kaikki paljastu. Ja sitten kolmas on se, että tieto, suojapäivitykset, eli F-Securen tai mitä firmaa käytetäänkin, niin niiden se tietoturvasovelluksen päivitys, että se pitää olla niin kuin ajankohtainen. Sillä pääsee jo niin kuin 7.5 kasi miikkaa. Joo, ja itse käytän semmoista, että tervetuloa vaan kaikki varkaat meille. Mä kirjoitan ihan fyysiselle paperille niitä salasanoja sitten salaiseen paikkaan. Meiltäkin joutuu sitten kyllä niitä kaivelemaan, mutta se todennäköisyys, että joku kyberhyökkäjä tulisi sinne paikan päälle ja rupeisi kaivelemaan meidän kotoa jostain paperikasoista salasananippua, niin se on aika pieni. Et se on aika varma keino, että jos on paljon erilaisia salasanoja. Mutta sitten täällä on seuraava kysymys on oikeastaan tämmöinen, että minkälaisia hybridisodan toimia Venäjältä on odotettavissa Suomea vastaan lähitulevaisuudessa? Kukas haluaa aloittaa arvelemaan, että minkälaisia juttuja sieltä voisi olla luvassa? No, mä voisin aloittaa. Eli nyt ei kannata olla alarmistinen, eli ei kannata sanoa, että sieltä tulee ihan mitä vaan, mutta jos ajatellaan niin kuin teoreettisesti, niin kun me tarkastellaan hybridiuhkia, niin meidän pitää joku kehys ottaa, ja meillä on opetuksessa tämmöinen kehys kuin DIMEFIL, eli diplomaattiset, informaatioon liittyvät, sotilaalliset, talouteen liittyvät, finanssialaan liittyvät, tiedusteluun liittyvät ja sitten lainsäädäntöön liittyvät. Eli tarkastellaan niin kuin tätä DIMEFIL-kehyksä tätä, niin diplomaattisena on esimerkiksi tämä, että mitä Saharova ja sitten Lavrov uhkailee, että jos Suomi tai Ruotsi liittyy NATOon, niin se aiheuttaa poliittisia ja sotilaallisia seurauksia. Eli selvästi pyritään niin kuin diplomaattisesti painostamaan meitä. Ja sitten informaatioon liittyvä on esimerkiksi tämä, että nyt trollaus alkaa. Siellä trollit verkossa laittavat liikkeelle näitä juttuja, että me kohdellaan venäläisiä huonosti tai että me liitytään NATOon sen takia, että me halutaan Karjala takaisin ja niin. Eli siis tämmöistä niin kuin aika jalat irti totuuden maasta olevaa juttua, mutta siis sitä tällä hetkellä viljellään tuolla verkossa aika pitkälle. Sitten talousalalla puhutaan venäläistä ydinvoimalasta ja korruptoituneista pääministeristä ja niin edelleen. Eli se varmaan niin kuin edelleen jollain tavalla pyritään vaikuttamaan sitä kautta sotilaallisesti. No, sotilaallisesti voi olla joukkojen siirtoa meidän lähialueelle, voi olla näitä ilmatilaloukkauksia. Voi olla jopa jotain raflaavampaakin sitten teoriassa, mutta todennäköisesti en usko, että ne lähtee haastamaan, etenkin jos me sen NATOon päin, me ollaan menossa vahvasti, että ne lähtee enää NATOon haastamaan ja niin edelleen. Ja juridisesti ne saattaa pyrkiä avaamaan tiettyjä sopimuksia. Meillä on Ahvenanmaan sopimus, meillä on Isäntämaan sopimus, meillä on sopimus 92 Venäjän kanssa ystävänsä suhteista. Ne saattaa niitä haastaa ja niin edelleen. Eli siis se teoriassa se hybridivaikuttaminen, mikä meihin tulee kohdistumaan tämän kevään aikana, saattaa tulla aika laajalta rintamalta. Mutta siinä on just se juttu, niin kuin ylipäällikkö sanoi, että pidetään päät kylmänä, koska me tiedetään, että mikä sillä taustalla on. Me ei oikeasti kohdella meidän venäläisväestöä huonosti. Me ei oikeasti haluta Karjalaa takaisin ja niin edelleen ja niin edelleen. Et meidän vaan niin kuin pitää niin kuin kestää se. Niin kuin mä sanonut kerran, että juhannuksen asti jos selvitään, niin sen jälkeen voidaan vähän huilata.
Se on tietenkin yksi kysymys, että kun äkkiseltään ajattelee, että kyberhyökkäykset, joita ei edes huomata sitten aina, tai ne ei ole samalla lailla julkisia kuin se, että fyysisesti mennään jonnekin, niin eikö ne ole hirveän houkuttelevia? Siinä ei tapahdu miesvahinkoja sille hyökkääjälle. Ja eikö ajattele, että se olisi niin kuin ihan valtavan tehokas keino? Ja sitten, jos saataisiin nyt esimerkiksi pankkijärjestelmä nyt nuria, tai sanotaan, että varmaan se epävarmuuden kylväminen on se, että saataisiin sen verran kylvettyä epävarmuutta, että ihmiset panikoisivat ja nostaisivat rahoja vaikka valtavia määriä, jolloin pankkijärjestelmä joutuisi jumiin. Että tavallaan tällaisia, eikö se kyber, se on todellisen suurin uhka melkein, että sähköt menee poikki ja sitten, mitäs sitten? Kyberhyökkäyksiin liittyy semmoinen käsite kuin attribuutio-ongelma, eli tavallaan niitä todella voi tehdä ja aina sanoa, että en se minä ollut, että sitä savuavaa asetta ei sitten löydy ja se tekee sen houkuttelevaksi. Tuossa 2015 silloiset Yhdysvaltain niin kuin turvallisuusviranomaiset yhdessä kokouksessa miettiä, että mikä on se pahin juttu ja he päätyivät tämmöiseen datamanipulaatioon, eli kun me uskotaan siihen, että meidän Kelassa olevat tiedot on kunnossa, meidän rakennusrekisterissä on kunnossa, verotiedot on kunnossa. Ja jos joku pääsee sinne järjestelmään manipuloimaan, me ei oikein enää luoteta niihin. Silloin me ollaan tilanteessa, jossa ne yhteiskunnan kriittiset palvelut ei vaikuta enää uskottavilta. Jos uskallataanko me mennä sairaalaan, kun me ei tiedetä, että onko se meidän veriryhmä siellä väärennetty, tai onko meidän verotiedot väärin tai muuta. Tämmöiseen ihan demonstraation mielessä voisi tämmöisiä sähköverkon lamautuksia, jotain muita tulla esille, mutta tämmöiseen me ollaan Suomessa totuttu myös niin sähköverkkojen niin, lamautumiseen. Niin, voiko sanoa, että meillä on hyvää kokemusta, kun meillä on myrskyjä ja talviolosuhteita, missä lumi voi tehdä tuhoja, että tavallaan meillä on niinku resilienssiä tietyssä. Niin, ja meidän verkosto on rakennettu sillä tavalla, että se sietää, niinku, että siellä on tietty osa ei toimi ja tietty osa on palveluista, me voidaan jakaa tuolla. Tuolla Yhdysvalloissa on se ongelma, että ne verkot on niin tavallaan rakennettu sillä tavalla, että yksi osa lamautuu syystä tai toisesta, olisi sitten tulva tai maanjäristys, niin se heijastuu välittömästi koko laajalle alueelle. Ja meidän verkosto on toisella tavalla rakennettu ja sietää tämmöisiä paremmin. Tähän liittyy ehkä sellainen myöskin mielenkiintoinen asia on, kun puhuin näistä sodan käynnin eri ulottuvuuksista, niin tyypillisesti tämmöisessä sotatieteellisessä ajattelussa käytetään paljon pelotteen ja pidäkkeen käsitteitä. Ja jos ajatellaan tätä normaalia fyysisen tuhovoiman käyttöön perustuvaa vaikutusta tai vaikuttamista, niin siinähän tämä peloteteoria, joka siis tai pidäkeajattelu toimii hyvin, eli lähtökohtana on se, että se aiheuttaa sille hyökkääjälle kustannuksia, että se toteuttaa sen hyökkäyksen, ja sitten se hyökkäyksen torjuminen todennäköisesti aiheuttaa sille materiaalisia ja henkilötappioita. Mutta niin kuin sanoit, niin nämä kyberhyökkäykset ja informaatiohyökkäykset on siinä mielessä niin kuin todella kustannustehokkaita, että niitä voi toteuttaa ilman pelkoa henkilötappioista, ilman pelkoa materiaalista tappioista. Ja siitä johtuen niin kuin esimerkiksi tämä normaali peloteteoreettinen ajattelu siitä, että rakennetaan pelotetta, luodaan pidäkettä ja pidetään sillä tavalla se hyökkääjä pois täältä meidän yhteiskunnasta, niin ei enää toimikaan ihan samalla tavalla, koska niin kuin Martti sanoi, ei tiedetä kuka se hyökkääjä on. Ja jokaisen hyökkäyksen ei tarvitse onnistua, ei läheskään kaikkea, riittää, että jokin onnistuu, koska kustannukset on tosi alhaisia, eikä niin kuin altisteta itseä tällaiselle uhalle, että kärsitään tappioita. Täällä on sitten tullut tämmöinen kysymys, että mistä tällainen tavallinen ihminen tietää, mikä on kyberhyökkäystä? Voiko sitä, ei sitä varmaan tavallinen ihminen voi tietääkään, vai voiko? Niin, että jos sitten yhtäkkiä sitten kännykkä ei toimi tai tietokoneessa on ongelmia, ei pääse jollekin. Sitähän vähän väliä voisi ajatella, että joku hyökkää, kun jos menee jumiin tietokoneen. Ainakin omassa lähipiirissä suurin osa kännyköiden ja tietokoneiden toimimattomuuksista johtuu kyllä ihan jostain muusta kuin kyberhyökkäyksestä. Joo, tavallisen ihmisen on todella niin kuin välttämättä vaikea sitten nähdä, että se, jos ajattelee tämmöistä, puhutaan valtiotason hyökkäämistä yhteiskuntaa, niin ei se nyt ehkä ihan meitä yksilöitä sieltä hae, vaan se hakee järjestelmiä, joka näkyy sillä, että joku palvelu tai joku iso kokonaisuus ei toimi.
Ja sitten meillä on tietysti järjestelmät, kyberturvallisuuskeskus ja muut, jotka informoi siitä, että tämmöistä isoista, mutta että tämmöiset kohdennetut ihan yksittäiset, joita niitäkin voi olla, mutta kyllä mä olen enempi ehkä tavallaan huolissani näistä kriittisiin infrastruktuuriin, yhteiskunnan erintärkeisiin palveluihin kohdistuvista iskuista. Mutta onko se niin, että jos joku esimerkiksi hyökkäisi mun tietokone, ottaisi valtaan salaa, enkä huomaisi mitään, lähettelisi sieltä sitten jotain, tai käyttäisi sitä palveluestohyökkäykseen tai jotain, ja en huomaisi mitään, niin onko niin, että sitten operaattorit, tai nämä, jotka tarjoaa verkkopalveluja, niin he seuraa kuitenkin, että he huomaa, että tulee epätavallista liikennettä jostakin, tai jotain tämmöistä. Kyllä, joo. Eli tavallaan se ei jää silleen huomaamatta. Mutta miten se jääkaappi, kun aina puhutaan, että jääkaapit ja nämä, jotka on netissä nykyään, niin niitä käytetään näissä bottihyökkäyksissä, niin voiko mistään tietää, että onko mun jääkaappi, jos se on netissä, niin mukana? No mä kuulun tietysti siihen joukkoon, jolla ei ole kyllä netissä kyllä jääkaappia eikä televisiota eikä paljon muutakaan, mutta se on totta jo. Siis ongelma näissä hienosti sanotussa IoT-laitteissa, joita me kotonakin laitetaan hänen verkon osaksi, että siellä ne oletussalasanoilla vaan pyöritään ja niitähän ne roistot sitten löytää ja ne, jotka botteja rakentaa, että täällä on verkkoon liitetty suojaamaton kone tai siellä on se oletussana. Ja kaikki tietää ne maailman yleisimmät salasanat, joita sitten näissä käytetään, eikä sitä välttämättä huomaa, että se, siinä vaiheessa, kun sitten joku hyökkäys tapahtuu ja ruvetaan tutkimaan, niin sitten jossakin vaiheessa joku soittaa. Että. Täällä on sitten tämä kysymys, mikä itsellekin tuli mieleen, että millaisena te näette kansalaisaktiivisuuden mahdollisuudet informaatiosodassa, eli esimerkiksi tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan, nämä anonymousryhmät ja pelikat, eli siis tällaiset, ja sitten valkohattuhakkerit tuli mieleen, että periaatteessa täällä voi olla sellaisia ei-valtiollisia toimijoita, jotka on aika vahvojakin sitten näissä. Miten te näette niiden merkityksen? Sitten Panu tuossa sanoo, että ne kaikki sodankäynnin tietyt pelote ja pidäke ei toimi tässä. Nyt sitten on kysymys niin sitten taistelija- ja ei-taistelijakysymykset. Me perinteisessä sodankäynnissä määritellään, ketkä on taistelijoita ja ketkä ovat ei-taistelijoita. Ja rajataan sitten ulkopuolelle ne ihmiset. No, ja aseellista voimaa voi käyttää taistelijoita vastaan. Jos se valkohattu hakkeri istuu omassa kotonaan sohvalla ja hakkeroi sitten Venäjän järjestelmiä, niin saako siitä vastaan kohdistaa aseellista voimaa? Tulee niin mielenkiintoisen niin kuin maailman sinne, että yhtäkkiä siinä sodankäynnin operoinnissa on mukana muut kuin sotilaallisten organisaatioiden jäsenet. Joo, mutta täytyy muistaa, että nyt informaatioteknologinen, meilläkin informaatioteknologinen ja informaatiopsykologinen suojautuminen hyökkäys niin kuin Suomen kansalaisena pitää erottaa toista. Et jos me hakkeroidaan, me ollaan Ukrainan mielisiä ja me hakkeroidutaan sinne Venäjän verkkoon ja me tehdään rikos. Rikoslaki 38 kieltää hakkeroinnin. Ja se, että me tehdään se omasta mielestämme hyvän asian puolesta, se ei meitä pelasta, vaan poliisi tulee ja ottaa laitteet ja vie kuulusteluihin, jos me jäädään kiinni. Mutta se tavallaan se informaatiopsykologinen hyökkäys, informaatiopsykologinen suojautuminen, siihen me voidaan osallistua kyllä. Ja se alkaa ihan siitä, että me käytetään kaulahuivia, niin kuin rouva käyttää siellä, sinikeltaista kaulahuivia, tai me annetaan rahaa SPR:lle, joka tukee ukrainalaisia ja niille. Viitataan vaan Ukrainaa tukevia asioita eteenpäin, mutta se pitää niin kuin ymmärtää, se ei ole rikollista, mutta se, että jos me lähdetään hakkeroimaan, niin rikoslaki 38 on ankara, ja se ei niin kuin erottele sitä, että missä mielessä joku asia tehdään. Sitten täällä on kysymys, että ja tämä onkin kinkkinen kysymys, että mistä tavallinen kansalainen tietää, mikä somessa, Facebookissa, netissä, Instagramissa, Twitterissä liikkuva tieto on luotettavaa ja mikä ei? Sanokaapas viisaat ratkaisut siihen. No vähän ehkä tuossa lopussa toin joitain tapoja arvioida sitä sen tiedon luotettavuutta esille, mutta niin mä luottaisin tässä kyllä meidän suomalaisten kylmän viileään maalais- tai kaupunkilaisjärkeen. Eli jos jokin asia tuntuu uskomattomalta, jos jokin asia poikkeaa merkittävästi siitä, mitä vaikkapa joku on joskus aiemmin sanonut. Maralla oli esimerkki Selesnin videosta, jossa kerrottiin, että antautukaa. Selesni on tähän saakka ollut tällainen jatkuvasti joukkojaan motivoiva maan isä. Minkä takia hän yhtäkkiä alkaisi puhua jotain ihan muuta?
Eli mä uskon kyllä, että meillä suomalaisilla koulutustaso ja osaamistaso ja tieto tästä ympäröivästä maailmasta on sillä tasolla, että me pystytään useimmissa tapauksissa tunnistamaan sieltä se disinformaatio. Ja useimmissa tapauksissa myöskin misinformaatio, joka on siis vahingossa jaettua väärää tietoa. Mutta se haaste on ehkä siinä, että varsinkin sosiaalisessa mediassa me toimitaan liian usein sen ensimmäisen tunnekuohun perusteella. Eli ollaan jaettu se viesti eteenpäin jo ennen kuin se hissi on ehtinyt tuonne ylös asti ja suoritettu se rationaalinen harkinta. Halusin sen verran lisätä mukana yhdessä tutkimushankkeessa, jossa mietitään, pyritään löytämään erilaisten tämmöisten hienosti sanottuna fiidien alkuperä. Eli järjestelmä, joka seuraa Twitterimaailmaa. Me ei sitä 500 miljoonaa twiittiä kyllä keritä päivässä lukemaan ja analysoimaan, mutta tekoälypohjaisilla järjestelmillä voidaan löytää, mistä se on lähtenyt. Ja siihen, mihinkä täällä juuri on viitattu, että kun me löydetään, että tuo lähetti ja tuo sen jatkoi, tuo muutti jotakin ja jatkoi, niin me voidaan niin kuin aika nopeasti sitten löytää sitten joillekin informaatioille se alkuperäinen lähde ja sen jälkeen miettiä, että mikään siellä on takana. Täällä on itse asiassa Martti Lehdolle oikeastaan esitetty kysymys, että mikä taho tai viranomainen Suomessa vastaa informaatiovaikuttamiseen varautumisesta? Tai en mä tiedä, kuka teistä haluaa vastata, mutta... No, hiljaisuus ehkä kertoo vastauksen. Että niin kuin yksittäistä tahoa ei varmasti löydy samalla tavalla kuin löytyy esimerkiksi sotilaallisiin uhkiin varautumisen osalta. Ja se on ehkä sellainen kehitettävä asia tällä hetkellä suomalaisessa yhteiskunnassa. Eli meidän pitäisi ottaa ne informaatiosodankäynnin, informaation vaikuttamisen uhat vakavammin ja pohtia, että kenelle kuuluu se johtajuus ja kenelle kuuluu se vastuu. Meillähän uudessa puolustusselonteossa on jo sana informaatiopuolustus, ja nyt sen pitäisi ehkä sitten pikkuhiljaa alkaa muuttua konkreettiaksi. Joo, mä voisin jatkaa tuohon. Eli jos ajatellaan nyt taas sitä hyökkääjää, kuvitellaan, että se hyökkääjä on Venäjä, siellähän on se 100 vuoden perinne siihen informaatiovaikuttamisessa, missä on se informaatiopsykologinen osuus, informaatioteknologinen osuus. Meillä tällä hetkellä informaatioteknologista puolustusta hoitaa puolustusvoimat omalta osaltaan, siis puolustusvoimien osalta, ja sitten kyberturvakeskus hoitaa esimerkiksi huoltovarmuuskriittisten kohteiden osalta sitä. Ja jokainen meistä kansalaisista tietysti hoitaa omalta kohdaltaan sitä, että huolehtii, että salasanat on kunnossa ja niin edelleen. Mutta siihen jää paljon aluetta, mitä kukaan ei hoida. Eli siis kyberpuolella on vielä aukkoja. Sitten kun mennään informaatiopsykologiseen puoleen, niin siellä on valtavan paljon aukkoja. Meillä ei ole siis organisaatio, joka hoitaa informaatiopsykologista puolusta tästä. Ja sitten vielä, jos kysytään, että kuka koordinoi näitä kahta, koska se hyökkäjä koordinoi taitavasti näitä kahta. Ja kun meiltä kysytään, kuka koordinoi informaatiopsykologista ja informaatioteknologista puolustusta, niin sitten tulee ne kaurit auton ajovaloissa ilmiöt, eli ollaan aivan pölymistyneen näköisiä. Eli siis se on asia, mikä varmaan pitäisi tässä maassa laittaa aika nopeasti kuntoon. No täällä sitten on tämmöinen kysymys, joka menee vähän tämmöiseen yksityiskohtaan, että miten voiko Venäjä hyötyä nykytilanteessa siitä, että tämä Yandexin konesali on Suomessa, tai ylipäätänsä tämmöisiä, että jos on jotain täällä, niin voidaanko niitä jotenkin käyttää sitten, onko ne tietoturvan kannalta riskejä tämmöiset? Sen verran sanoisin, että näiden niin kuin palveluntarjoajien konesalien sijoittamisella on niin kuin monia siihen sen informaatiohallintaan olevia kysymyksiä. Ja sitten kun GDPR ja muut asiat niin kuin edellyttää tiettyjen datojen säilyttämistä tietyssä paikassa, niin jos Venäjä ja Yandex haluaa sitten niin kuin tuottaa palveluita täällä Euroopan unionin alueella, niin sen täytyy luoda järjestelmä, jossa ne tiedot pysyy täällä. Ja sitä kautta se järjestelmä on sinne luotu. Että mä sanoisin, että ei välttämättä heti nimenomaan nykyisen tilanteen hyödyntämiseksi siitä välttämättä ole suurta uhkaa, että se on rakennettu enemmän mahdollistamaan Venäjän niin kuin palveluiden toteuttaminen Euroopan unionin alueella. Ja toisaalta jos ajatellaan, että on palvelinkeskus tai konesali Mäntsälässä tai on palvelinkeskus tai konesali Moskovassa, niin voidaan miettiä, että kumpi on niin kuin enemmän suomalaisten kontrollissa äärimmäisen vakavassa tilanteessa. Sitten yksi tämmöinen kysymys, tämä nyt liittyy ehkä tuohon informaation antamiseen ja ehkä just
Martti Karille semmoinen, että minkä takia Venäjä ei sano nyt sotaa sodaksi? Mikä siinä on niin vaikeaa? No koska se on varmaan, niiden on hirveän vaikea motivoida niitä ihmisiä, että ne käy, koska ne on pitkään puhunut siitä, että Ukrainan veljeskansa. Ja se, että mitä siellä Donbassissa tapahtuu, niin Donbassissahan tapahtuu sitä, että nämä vapauden kaipuiset kaivosmiehet ja traktorin kuljettajat käyvät sotaa Kiovan natsihallintoa vastaan. Ja Venäjä ikään kuin tukee sitä, näitä vapaustaistelijoita, mutta nyt kun se muuttuu se tilanne, eli että Venäjän asevoimat haastaa suoraan Ukrainan asevoimat, niin ne ei halua niin kuin sellaista tilannetta, että heille tulee niin kuin kuva, että Venäjä on hyökkääjä, koska se hyökkääjäksi leimautuminen on haastava tilanne. Venäläiset ei halua niin kuin tavallaan kertoa kansalle, että he ovat hyökkääjä sodassa mukana, vaan että tämä on ikään kuin operaatio. Panu, sulla oli etukäteen keskusteltiin esimerkkiä tästä sanojen merkityksestä, että minkä takia jotkut sanat on tärkeitä. Joo, siis meidän todellisuus on hyvin pitkälti määräytyy sitä kautta, että minkälaisia sanoja me käytetään. Eli todellisuutta tehdään sanoilla. Eli jos ajatellaan vaikkapa niitä kahta maakuntaa siellä Itä-Ukrainassa, niin aika usein suomalaisessakin mediassa niitä nimitetään kapinallisalueiksi, joka on siinä mielessä täysin väärin, että eihän siellä kansa ole tosiaankaan noussut kapinaan, vaan ne kapinalliset oli tuontitavaraa sieltä rajan toiselta puolelta. Ja aivan samalla tavalla sitten, niin kun, jos puhutaan vaikka Krimin niemimaasta, niin liian usein näkee sitä, kuinka kerrotaan, kuinka Krim liitettiin Venäjään, tai aiemmin Ukrainaan kuulunut Krimin niemimaa. Faktisestihan se on edelleen juridisesti Ukrainan osa. Mutta tämä liittyy siihen, että meidän kieleen yritetään ujuttaa tällaista sanastoa, tällaisia ilmauksia, joilla niin kuin vahvistetaan sitten sitä Venäjän narratiivia siitä, että Itä-Ukrainassa kansa nousi kapinaan, pakko olla kapinallisalue. Krim liitettiin Venäjään, se kuului ennen Ukrainaan. Se on tosi ovelaa, koska sitä saattaa huomaamattaan sitten, kun ne yleistyy jotkut tollaiset sanonnat, niin itsekin ruokkia sitä, että se on aika ovelaa vaikuttamista se tällä sanojen tasolla. Joo. Mun mielestä yksi hyvä tämmöinen vaikuttamissana on Naton itälaajeneminen. Naton itälaajeneminen, mitä siinä oikeasti tapahtuu? Kansat, jotka haluavat liittyä vapaaehtoisesti Natoon, liittyvät Natoon. Mutta se Naton itälaajeneminen termi, sehän on niin kuin Moskovasta katsottu termi. Että se on niin kuin venäläisen informaatiosodan käynnin termi, kun me puhutaan Naton itälaajenemista. Lukekapa lehteen, niin aina puhutaan Naton itälaajeneminen. Ei sanota, että vapaat kansat haluavat liittyä vapaaehtoisesti Natoon. Sanoilla on todellakin merkitystä, mutta mennään nyt sitten semmoiseen kysymykseen, mikä täällä tuli, että onko Suomella riittävää kybersodankäynnin hyökkäys- ja puolustautumisosaamista? Ja jos ei, niin johtuuko se ennemmin lainsäädännöllisistä syistä vai osaajapulasta ja miten voisi parantaa tilannetta? Itselläni on sellainen ajatus, että meillä IT-alan osaamista on vallan paljon täällä ja Jyväskylässäkin koulutetaan kyberturvallisuuden osaajia, eli kertokaa nyt vähän, mä kuulisin mielellään sellaista lohdullista sanomaa, niin kertokaa vähän, mikä se meidän tilanne on. No, koko ajan menty meillä eteenpäin, että kyllä puolustusvoimissa on rakennettu niin kuin kyberpuolustusta ja siihen liittyvää osaamista ja suorituskykyjä. Ja tämän vuoden alussa aloitti uusi johtamisjärjestelmäkoulu, jonne keskitettiin puolustusvoimien niin kuin kybersodan käynnin koulutus sekä varusmiesten henkilökunnan että reservin osalta. Ja niin kuin mainitsit, niin meillä semmoista perusosaamista täällä on. Ja nyt se koulutus, mitä täällä meillä annetaan, Suomen ainoa kyberturvallisuuden maisteriohjelma, jossa voi maisteritasolle opiskella, niin tuottaa osaajia sekä yhteiskunnan, siis julkisen toimijoiden tarpeisiin, puolustusvoimien tarpeisiin ja yksityisen sektorin tarpeisiin. Että sanottakoon, meillä on käynnissä tutkimus, jossa tätä osaamista ja osaamisvajetta tutkitaan. Se valmistuu toukokuun lopussa valtion kyberturvallisuusjohtajalle, jossa kuvataan sitä, että sitä osaamisvajetta on ja tarvetta niin kuin investoida lisää, koska kaikki sitä tarvitsevat. Mutta meillä on niin kuin, mun mielestä niin kuin perusta on kunnossa sekä yhteiskunnan
kannalta että myöskin puolustuksen kannalta. Se hyökkäyskyky on vähän sitten semmoinen vaikeampi kysymys, minkälaiset ne todelliset suorituskyvyt ovat. Ihan samalla tavalla kuin puolustusvoimat ei välttämättä kerro ihan tarkkoja suorituskykyjä ilmalla, merellä ja maassa, niin kyllä se kyberkin jää vähän sillä tavalla, että... Ja sellainen asia, mikä mun mielestä on tässä tosi tärkeää muistaa, että Suomessahan turvallisuuden tuottaminen oikeastaan kaikilla sektoreilla perustuu tällaiseen kokonaisturvallisuusajatteluun. Eli kyberpuolustus Suomessa ei ole jotain, jota tekee vain puolustusvoimat, jossa on niin kuin maastopukuun pukeutuneita hiirenkliksuttelijoita, vaan kyllä se meidän kyberpuolustus tuotetaan hyvin pitkälti yksityisissä yrityksissä ja muissa organisaatioissa, aivan samalla tavalla kuin turvallisuus muutenkin tuotetaan Suomessa tällaisena verkostona. Ja se toimii Suomessa hyvin, ja tällä hetkellä se kokonaisturvallisuuden malli on sellainen, jota maailmalla kadehditaan, jota maailmalta tullaan Suomeen katsomaan, kuinka kokonainen yhteiskunta saadaan toimimaan ikään kuin samaan suuntaan. Viimeksi taisi lauantaina Financial Times kertoa tässä aika laajassa artikkelissaan siitä, että kuinka hienosti pohjoismainen kansa on onnistunut tämän ratkaisemaan. Nyt rupeaa aika olemaan vähissä, mutta kysytään vielä täältä lopuksi semmoinen kysymys, joka jää sitten ehkä muistiinkin, että onko jossain viranomaisohjeistusta varautumisesta yrityksille ja yhdistyksille ja onko yksityishenkilölle joku ohjeistus? Onko se kyberturvallisuusvirasto vai minne pitää suunnata, että jos kaipaa tarkkoja ohjeita vai mistä niitä löytää? Suositus on kyberturvallisuuskeskus. Meitä sinne Traficomin verkkosivuille ja kyberturvallisuuskeskus. He julkaisevat jatkuvasti kybersäätä, joka kuvaa eri alueilla, miltä se kybermaailma näyttää. Ja sen lisäksi siellä julkaistaan sitten, jos tulee jotakin oikein todella vaarallista ilmentyy, niin siinä tulee tämmöisiä alarmviestejä, joita voi käydä seuraamassa, jotka on tarkoitettu yrityksille ja yksittäisille ihmisille, että jos haluaa pysyä kärryillä siitä, että missä tässä kybermaailmassa mennään, niin kyberturvallisuuskeskuksen sivut on mainio lähde. Ja sitten sellainen, mikä kanssa pitää mielessä, että todennäköisesti se mahdollinen kyberongelma näkyy meille ennen kaikkea arjen häiriöinä. Ja arjen häiriöihin meillä on todella hyvät varautumisohjeet. Nyt kun Google todennäköisesti tälläkin hetkellä toimii ongelmitta, niin kun Googleen kirjoittaa 72 tuntia, niin päätyy Suomen pelastusalan keskusjärjestön 72 tuntia verkkosivuille, jossa annetaan ohjeita siitä, että miten jokaisen meistä pitää varautua erilaisiin arjen häiriö- ja poikkeustilanteisiin. Siellä on ohjeita kybervarautumiseen, mutta siellä on ohjeita myöskin siihen, että se myrsky katkoo sähköt tai tapahtuu jotain muuta. Kiitoksia. Eli kyberturvallisuuskeskuksen sivulla se kybersää on muuten tosi kiinnostava, koska sieltä näkyy oikeasti kaikki, että mitä on meneillään, jotain sähköpostihuijauksia ja siellä tulee aina ajankohtaiset tiedot, jotka sitten on kyllä lehdissäkin myöhemmin, mutta sieltä näkee ihan ajankohtaisesti, mitä on hyökkäyksiä meneillään. Ja kiitoksia, lämmin kiitos teille asiantuntijat, oli aivan mahtavia puheenvuoroja ja sen lisäksi erittäin hyviä vastauksia. Kysymyksiä tuli todella paljon, kiitoksia yleisölle, todella aktiivista yleisöä. Valitettavasti ei millään kaikkea pystytty nyt ottamaan tähän. Meidän pitäisi varmaan järjestää joka ilta tämmöinen kyberturvallisuusilta, niin saataisiin kysymyksiä varmaan jatkuvasti. Ja kiitos järjestäjille Jyväskylän yliopisto ja kesäyliopisto ja kaikille läsnä olleille täällä. Tuossa ulkopuolella on lipaskeräys, eli SPR:n kerääjä on siellä, ei kun Unicefin kerääjä, anteeksi, on siellä paikalla ja sitten voi lahjoituksia myös laittaa noihin muihin. Eli tukea varmasti kaivataan ja kaikki tuki on tarpeen tällä hetkellä. Ja omasta puolestani olen siis itse asiassa, en esitellyt itseäni, kaikki muut esittelijät, olen tiedetoimittaja Mari Heikkilä, hyvä näin lopuksi sanoa. Ja sen verran vielä kerron, että meillä on näitä tiedeiltoja säännöllisesti. Ja seuraava tiedeilta on itse asiassa ensi viikon tiistaina 5.4. ja silloin puhutaan ihan eri aiheesta, eli kuntoilijan suorituskyvystä. Eli sielläkin on Jyväskylän yliopiston tutkijoita, kuntoilijoita, varmasti kiinnostavia asioita ja sielläkin voi esittää kysymyksiä. Ja sitten on vielä 3.5. on musiikin vaikutuksista. Eli näitä tiedeiltoja pääsee seuraamaan sekä striimin kautta että sitten paikan päällä. Yleensä ne on siellä kirjastolähteessä. Eli tervetuloa mukaan.
Kiitoksia yleisölle ja kiitoksia asiantuntijoille ja järjestäjille ja rehtorille ja kaikille, jotka oli mukana. Kiitos.